Etsiessämme uutta vihollista ihmiskunnalle tulimme siihen ajatukseen, että saastuminen, ilmaston lämpeneminen, pula vedestä, nälänhätä ja muut vastaavat vitsaukset ovat ratkaisu. Edellä mainittujen uhkien kaiken kattava vuorovaikutus toistensa kanssa ja toisiinsa muodostavat todellisen globaalin uhan, johon vaaditaan kaikkien kansojen yhteistyötä. Osoittamalla edellä mainitut uhkakuvat lankeamme kuitenkin tunnettuun ansaan, missä oireet näyttävät syiltä ja syyt oireilta. Kaikki edellä mainitut uhkakuvat johtuvat ihmisen toiminnasta. Siksi vain muuttamalla ihmisten asenteita ja käyttäytymistä me voidaan voittaa. Näin ollen todellinen vihollinen on itse ihmiskunta. Tervetuloa suureen työhön, The Great Work. Viisauden huulet ovat suljetut paitsi ymmärtäväisiltä korvilta. Meillä on tänään aiheena sellainen kaveri, joka on järkyttänyt, vihastuttanut ja ehkä jopa ihastuttanut tiettyjä tai moniakin ihmisiä. Eli tänään on pöydällä semmoinen kaveri kuin Ted Kaczynski, joka ehkä tunnetaan paremmin nimellä Unabomber. Me käydään läpi tänään Kaczynskin tehdyt teot ja ehkä mitä jäi tekemättä ja mitä olisi pitänyt tehdä. Mä oon saanut tänne vieraaksi tänään henkilön, joka ehkä tuntee Kaczynskin, en tiedä parhaiten, mutta todella hyvin, koska hän on suomentanut Kaczynskin Opus Magnumin teollinen yhteiskunta ja sen tulevaisuus. Eli mulla on täällä tänään Timo Hännikäinen. Terve Timo, miten menee? Terve, siinähän se. Siinähän se. Tuota. Mennään heti niin kuin pajalle niin sanotusti. Mut sitä ennen mä kerron vähän Timosta. Eli Timo Hännikäinen on suomalainen kriitikko, esseisti, suomentaja, kustantaja ja runoilija. Hän valmistui filosofian ministeriksi. Ministeriksi. Joo, eikö se kuulosta paremmalta? Tavallaan kyllä. Otetaan suolesta. Hän valmistui filosofian maisteriksi 2006. Gradun aiheena modernismin murros Väinö Kirstinän runokokelmassa puhetta. Hän oli kirjallisuus- ja kulttuurilehti Kerberoksen päätoimittaja vuonna 2000-2014, siis Timo Hännikäinen. Hännikäinen on ollut kriitikkona Parnasossa vuodesta 2005, siis sen ihan loppuun asti. Tämmöisen tiedon mä jostain kaivoin. Siis Parnassohan ilmestyy edelleen. Ahaa. Eli mun pitää tarkistaa mun lähteet. Joo, juu.
Juu, ei se ei ole lakannut mihinkään. Että. No tässä on vielä sen verran vielä ihan pikkupätkä, että olet julkaissut arvosteluja myös useissa muissa lehdissä. Mitä muita lehtiä? Kerro. No kyllä mä oon julkaissut Hesaria myöten pääosin niin kuin erilaiskirjallisuus- ja kulttuurilehdissä, että, että mitään vakituisia kriitikohommiahan mä en ole koskaan sillä tapaa tehnyt, että se on ollut enemmän semmoinen harrastus. Kriitikkona oleminen on vaarallista, jos uskoo viihdetaiteilija Stingia, jonka mukaan kriitikot ovat ensimmäisiä, jotka joutuvat helvettiin. Tosissaan sä oot suomentanut tämän Gzinskin Teollinen yhteiskunta ja sen tulevaisuusteoksen. Ja sä oot kirjoittanut aika, mun mielestä se oli aika hyvä alkusanat, tämmöiset alkusanat siihen, ja mä nyt vähän tässä otan siitä ensin kiinni. Joo. Eli siis sä kirjoitat näin muun muassa, että manifesti voidaan ymmärtää ääriajatteluksi. Ja ääriajattelu voi olla joko tympäisevää tai valaisevaa. Ja mun mielestä siinä on erinomainen pointti. Sä hyvin otat noin niin kuin tavallaan ääripäät, mutta hyvin usein ääriajattelu pidetään vaan tympäisevänä, eikä siinä oteta tavallaan sitä valaisevaa näkökulmaa esiin. Miten, mutta täytyy ihan kysyä suoraan, että miten sä niin kuin tavallaan oivalsit tuonne edes? Siis niin kuin ton ajatuksen tuossa. Mm. Niin, en mä nyt muista tarkalleen, mitä kaikkea mä mietin tuota kirjoittaessa, mutta toi on mun mielestä silleen olennainen kohta, koska niin kun joku esittää äärimmäisiä ideoita, niin siinä on yleensä ainakin se pointti, että hän vie ajattelunsa tarpeeksi pitkälle. Hän tekee niin kun ainakin tietyissä puitteissa johdonmukaiset päätökset, eikä kavahda sitten niitä kipeitäkään kysymyksiä. Et siinä mielessä Kaczynski on valaiseva kirjoittaja, että ei tarvitse olla tällaisen niin kuin äärimmäisyysihmisen kanssa yhtä mieltä tai kannattaa hänen toimintamallejaan tai johtopäätöksiään ilman, että leimataan hulluksi. Niin, tai siis, mutta niin kuin mutta nämä ajatukset voi herättää kaikenlaista, vaikka niitä ei suoraan allekirjoittaisikaan. Et siis sittenhän niin kun on sitten paljon semmoista ääriajattelua, joka on täysin sävytöntä ja tympäsevää, kumpua jonkinlaista fanatismista tai sitten niin kun rakentuu tällaiselle ajatukselle jostain niin kun suuresta globaalista salaliitosta tai tällaisesta, niin se on yleensä sitten niin kun, missä se ääriajattelu menee semmoiseksi, mikä ei juurikaan kiinnosta, mutta Kaczynski ei mielestäni edusta tota, vaan se edustaa sitä toisen tyyppistä, missä nämä äärimmäiset ajatuskulut ja niiden johtopäätökset herättää lisää ajatuksia niin kuin niillekin, jotka ei näitä kaikkia lähtökohtia myönnä tai kannata. Joo, mun mielestä perustelit, että tuossa oli hyvä pointti se just, että yleensä niin kun ääriajattelu on tietynlaista, tietynlaatusta, niin silloin se osoittaa, että se ihminen, joka esittää ne, on miettinyt niitä asioita aika pitkällekin, että se ei vaan niin kuin apinoi kenenkään toisen mielipidettä, vaan se ottaa sen, puhutaan sitten triviumista, mitä mä mainitsin tuossa, että se ottaa sen tiedon, käsittelee ja sitten se niinku vasta niin sanotusti tulostaa sen, mihin johtopäätelmä itse tulee. Siinä alkusanossa sä mainitsit Pentti Linkolan ja tämmöisen lauseen, minkä Linkola on sanonut, että ne ihmiset, joissa synnynnäinen tarve yksinäisyyteen on voimakkain, aiheuttavat täyteen ahdetussa maailmassa kipeän sosiopoliittisen ongelman. Millaisen ongelman ne aiheuttaa sun mielestä? No siis tietenkin sen, että on ihmisiä, jotka ei persoonallisuutensa ja luonteensa takia vaan sopeudu tämän tyyppiseen elämänmuotoon, joille sitten kehittyy kaikenlaisia psyykkisiä tai fyysisiäkin ongelmia sen takia, ja jotka saattaa sitten myös kääntyä koko järjestelmää, koko yhteiskuntaa vastaan tällaisiin niin kuin antisosiaalisiin käyttäytymismalleihin. Ja mun mielestähän niin kuin Kaczynski nyt on aika selvä esimerkki tämän tyyppisestä persoonasta. Mutta se ei ole niin kuin vaan tämmöinen yksilökohtainen kysymys, vaan niin kuin tämä, mikä Linkola tuossa sanoo, niin se koskettaa semmoista traditioa, joka on ollut läsnä koko ympäristöliikkeen ihan varhaisesta historiasta saakka. Usein unohdetaan se, että länsimaisen ympäristöliikkeen ja luontoliikkeen juurethan on Yhdysvalloissa, tuossa niin kuin uuden Englannin transcendentalismissa, ja joka nimenomaan alkoi siitä, että
semmoisesta pelosta, että tämä maan nopea teollistuminen ja rautatien verkostot ja tämmöiset, niin vie ihmisiltä tämmöisen rauhan ja kyvyn nauttia luonnosta ja täyttää erämaat ihmismassoilla. Ja tämän ajattelusuunnan kannattajat, josta niin kuin näkyvin oli tietysti Henry David Thoreau, niin pyrki vetäytymään erämaahan niin kokeakseen jotain ainutlaatuisempaa, sellaista, mitä tämä modernisaatio ei ollut vielä turmellut. Se oli tämmöinen niin kuin aika individualistinen ja romanttinenkin projekti. Kaikki tämä on mun mielestä nähtävissä Kaczynskin elämässä ja ajattelussa. Että häntä on mun mielestä vähän vaikea ymmärtää, ellei tunne tätä puolta. Niin kuin pohjavirettä. Niin. Se, mikä tuossa manifestissa on niin kuin jännä, että se tuo esille niin kuin teollisen yhteiskunnan ympäristöongelmatkin, mutta se ei keskity niihin, vaan se keskittyy enemmän niihin ongelmiin, mitä se aiheuttaa ihmiselle. Se on mun mielestä niin kuin tärkeä pointti, että se ei ole niinkään niin kuin silleen, että saastuttaminen täytyy lopettaa. Toki sekin on siellä taustalla, mutta se on enemmän, niin kuin, että mitä se tekee ihmiselle. Ja se on mun mielestä siinä mielenkiintoinen. Se keskittyy tähän puoleen niin kuin ihmisen psykologiaan. Ja tämä, mikä on jännä, että niin kuin Kaczynski julistautuu anarkistiksi. Mutta sitten pitäisi aina määritellä se sana, ja hänen määritelmänsä ei anarkismista ole se, mitä niin kuin valtamedia tykkää toitottaa, ja mikä on niin kuin muodostunut tavalliselle ihmiselle kuvaksi. Hänen anarkismissa on ihan jotain muuta. Nykyään tämä anarkismi, niin, jotka mukaan edustaa joku Suvi Auvinen, mun mielestä hyvä esimerkki siitä, mikä niin kuin on olevina anarkisti, mutta on kaikkea muuta kuin anarkisti. Heidän mukaansa yhteiskunta ja tämä kone on hallittavissa ruohonjuuritasolla tapahtuvilla kokouksilla ja äänestyksillä, neuvostoilla. No, meillä on hyvä esimerkki siitä, mihin se johtaa historiasta. Että mun mielestä on just hyvä esimerkki siitä, että nämä ihmiset, ne on jonkinnäköisessä niin kuin paitsiossa vallan suhteen. Niillä ei ole valtaa, ja sitten kun ne pääsee sinne valtaan, niin ne ei enää kapinoikaan sitä kohtaa, sitä konetta vastaan, mihin on alperi kapinoinut, vaan ne päinvastoin ne vallistaa sen koneen entistä voimakkaammin niin kuin toteuttamaan heidän omia perversioitaan niin kuin vallan suhteen. Vasemmisto on järjestelmällisesti pyrkinyt kaappaamaan ympäristöliikkeet itselleen. Earth First, Greenpeace, vihreät. Asia, mistä pitäisi jutella vähän enemmän niin kuin julkisuudessa. Esimerkiksi Saksan vihreät, niin sieltä löytyy hyvin synkkää ja mielenkiintoista asiaa, kun sitä rupeaa peraamaan. Ja käsittääkseni Suomenhan vihreä liike tuli Saksasta nimenomaan. Ja Suomen vihreät ei halua puhua tästä asiasta, niin kuin ne ei tunne sitä suuri osa, ja ne, jotka tuntee, niin kuin pyrkii vaikenee sen kuolleeksi, jos se on toki aika hyvin onnistunutkin tähän asti, mutta mun mielestä jonkun pitäisi siitä puhua vähän enemmän. Niin, no siis Saksahan oli Euroopassa se keskeinen maa, jossa niin kuin tämmöinen ympäristöajattelu lähti kehittymään, ja se oli alkuunsa hyvin erilainen kuin mitä me nytten ajatellaan vihreänä liikkeenä. Se sai aika monenlaisia muotoja, ja sitten jotkut niistä niin kuin siirtyi ihan jopa tähän kansallissosialistien hallintoon. Ja Suomessa niin kuin varmaan justiin 30-luvulla alkoi näkyä niin kuin tämmöisiä ensimmäisiä järjestäytyneen ympäristöliikkeen juttuja. Että Suomessa sen juurena oli nimenomaan tämä tämmöinen AKS-henkinen kansallisaate, jossa haluttiin suojella nimenomaan kansallismaisemaa, että joku Luontoliiton perustaminen kytkeytyi aika lailla tähän näin. Ja AKS oli Akateeminen Karjala-seurakunta. Joo, kyllä. Joo. Mä joskus 2015-16, niihin aikoihin mä rupesin vähän katselemaan niin kun, siis Suomessa vihreän puolueen äänestys niin kun alueita. Ja joku oli ehtinyt ennen mua ja sen tekee, ja mä löysin sitten hänen niin kun tietonaan tämmöisen. Tämä on aika mielenkiintoinen, jos tämä pitää paikkansa, että niin kun Suomessa vihreät on kaupunkipuolue. Ja vielä se, että kaupungit, missä on yliopistot, ne on erityisen vahvoilla siellä. Silloin oli vedetty niin kuin 20 kilometrin säteellä niin kuin ympyrä yliopiston keskustana, niin siellä saa vihreät niin kuin eniten ääniä. Juu, isojen kaupunkien ulkopuolellahan heillä ei ole merkittävää kannatusta Suomessa. Että se on kyllä mielenkiintoinen ilmiö, että niin kuin, no, ei mennä siihen.
Ja siis se, että niin kuin, nämä on niin kuin oikeasti, sä kirjoit hyvin tässä alkutekstissä, että ne on keskittynyt niin kosmeettisiin ympäristötoimiin, vähemmistöjen oikeuksiin, sosiaaliturvaan, huumausaineen lainsäädäntöön ja monikulttuurisuuteen. Eli siis näistä kaikista edellä mainitusta, niin ympäristö ei niin kuin tule oikein missään mieleen. Niin, no siis vihreäthän on pitkään rakentanut itsestään enemmän sellaista yleispuoluetta, että se on semmoinen liberalismia tai vasemmistoliberalismia edustava yleispuolue, jossa sitten on nämä ympäristöasiat siinä mielessä läsnä, että ne on esimerkiksi näissä ilmastotoimissa niin kuin kaikkein jyrkimpiä. Et tota, ja he aika pitkälti samastaa tämän ympäristöasian siihen ilmastonmuutoskeskusteluun, että se on niin kuin siinä kaiken A ja O, ja oikeastaan niin kuin muusta ei tällä hetkellä puhuta. Onko se enemmän sellainen niin kuin markkinointityökalu niille, että silloin kun se on pöydällä, sitä käytetään ja muuten siitä ei sitten hirveästi viitetä puhua? Niin, en mä tiedä. Kyllä he niin kuin näyttävät ottavan sen niin kuin omalla tavallaan ihan tosissaan. Mutta he on niin kuin tällaisia, että nämä ympäristökysymykset, ne on heille niin kuin tämmöisiä hallinnollisia kysymyksiä ja niin kuin ja pelkästään tätä, että lasketaan päästöjä ja niin mahdollisuuksia niiden vähentämiseksi ja niin edelleen, mikä ei ole mitenkään niin kuin väärä asia sinänsä, mutta heiltä puuttuu niin kuin semmoinen kokonaisvaltaisempi luontoajattelu ja luontosuhde ihan selkeästi. Että holistinen kuva tai tämmöinen. Niin. Ja sittenhän tämmöisiä niin kuin oikeasti kohtalon kysymyksiä tässä ympäristöasiassa, kuten väestön kasvua, niin kuin sitähän ei tietenkään poliittisen korrektiuden nimissä oteta koskaan esiin. Ah, poliittinen korrektius, se joutaa. Se pitäisi mennä ensimmäisenä helvettiin, ja sen jälkeen kriitikot. Mennään itse tähän manifestiin, ja me käydään läpi tältä silleen, että mä luen täältä välillä jotain kohtia, tai me käsitellään joku tietty kappale niin kuin sit, niin kuin könttänä. Mutta yritetään mennä tämä niin kuin silleen alusta loppuun. Mä aloitan tämän niin kuin kohdasta 1 johdannosta, ja mä luen tämän, koska tämä on aika deep shitti, niin kuin nuorissa sanoo. Teollinen vallankumous ja sen seuraamukset ovat olleet suuri onnettomuus ihmislajille. Ne ovat nostaneet kehittyneissä maissa asuvien elinikää, mutta samalla tehneet yhteiskunnasta epävakaan ja elämästä epätyydyttävää, vieneet ihmisen itsekunnioituksen, johtaneet laajaan henkiseen kärsimykseen ja aiheuttaneet vakavia vaurioita luonnolle. Jatkuva teknologinen kehitys tulee pahentamaan tilannetta. Se epäilemättä alistaa ihmiset yhä pahemmalle itsekunnioituksen loukkauksille ja aiheuttaa suurempaa vahinkoa luonnolle ja todennäköisesti johtaa laajempaan sosiaaliseen hajannukseen ja henkiseen kärsimykseen ja kenties suurempaan fyysiseen kärsimykseen jopa kehittyneissä maissa. Miltä tuo kuulostaa? Niin, no tossahan Kaczynski tälleen julistuksen avaa pelin. Niin, avaa pelin. Se on tälleen julistuksen omaisesti sanoo sen, mitä hän sitten tuossa muussa manifestissa syventää, että se pääpointtihan on tämä, että teollinen vallankumous käynnisti sellaisen kehityksen, jossa ihminen ei enää hallitse luomiaan yhteiskuntia, jossa teknologia kehittyy sellaista vauhtia, että sitäkään ei oikeastaan voi enää hallita, vaan syntyy tällainen tila, missä ikään kuin eletään teknologian ehdoilla. Voisiko sitä verrata tämmöisen niin kuin ydinreaktioon, että se on mukavaa, kun se on näpeissä, mutta sitten kun se lähtee näpeistä, niin sitten niin kuin sattuu ja tapahtuu. Joo, se on yksi. Sitten niin kuin Kaczynski ottaa heti niin kuin veitsen ja haarukan käteen ja hyökkää niin kuin epäkohtien kimppuun, ja vasemmisto on hänellä niin kuin hampaankolossa. Mä luen kohdasta 11 nyt. Kun joku kokee loukkaavaksi melkein kaiken, mitä hänestä sanotaan, päättelemme, että hän potee alemmuuden tuntoa tai huonoa itseluottamusta. Tällaista taipumusta esiintyy vähemmistöjen oikeuksia ajavissa piireissä riippumatta siitä, kuuluvatko he itse puolustamiinsa vähemmistöryhmiin. He ovat yliherkkiä niitä sanoja kohtaan, joilla vähemmistöjä kutsutaan. Termit kuten neekeri, itämaalainen, vammainen
tai muija eivät alun perin olleet halventavia nimityksiä afrikkalaisille, aasialaisille, invalideille tai naisille. Eukko tai muija olivat vain feminiinisiä vastineita kundille, jätkälle tai kaverille. Aktivistit itse ovat liittäneet näihin sanoihin negatiivisia vivahteita. Jotkut eläinsuojeluaktivistit ovat menneet niinkin pitkälle, että ovat vaatineet sanan lemmikki hylkäämistä ja korvaamista sanalla eläinkumppani. Tämähän on aika niin kuin naulan kantaa. Joo, siis tuo osuus, missä hän käsittelee vasemmistoa siinä kirjan alussa ikään kuin esimerkkinä tämmöisestä kollektiivisesta oirehtimisesta liian pitkälle organisoidussa yhteiskunnassa, niin nämä hänen ottamansa esimerkit niin tuntuu tällä hetkellä jopa niin kuin shokeeraavan ajankohtaisilta. Kun ajattelee, että toi on julkaistu 90-luvulla toi manifesti. 95. Joo, 95 se oli joo, kirjoitettu suurelta osin vielä aikaisemmin, niin silloin tämä kaikki saattoi tuntua vielä liioittelulta, mutta nyt kun on noussut puheeksi tämä kaikki woke-kulttuuri ja sitten vihapuhe. Vihapuhe jo, ja siis nimenomaan Kaczynski kiinnittää huomioon se yliopistomaailmaan, jonka hän tunsi matematiikan proffana. Niin nythän on otettu valokeilaan tämä tällainen kampusaktivismi, joka on alkanut Jenkeistä ja sitten levinnyt osittain jo Suomeenkin, jossa niin kuin nämä vasemmistolaiset opiskelijat pyrkii estämään itselleen epämieluisien luennoitsijoiden tulon kampukselle tai kaiken niin kuin vääränlaisen kielen käytön, ja jos on niin kuin muodostunut tämmöinen tietynlainen sisäinen terrori akateemiseen maailmaan, niin enää toi ei ainakaan naurata toi Kaczynskin esimerkit, että se on ihan profeetallinen ollut suorastaan tuossa, että noi ilmiöt, mitä hän kuvaa, on täsmälleen tätä hetkeä. Mä olin just tuolla stoonoa, että silloin kun tämä julkaistiin, niin tällä on voitu nauraskella, että no voi Jeesus sentään, mutta ei naurata enää kyllä yhtään. Joo, hän näki sen todella tarkasti jo tuossa vaiheessa. Saattoi olla vielä karrikoitua tuolla, mutta enää se ei todellakaan ole. Ei. Sitten mennään kohtaan 14, missä feministit saavat kuulla jotain. Feministit todistelevat epätoivoisen kiihkeästi, että naiset ovat yhtä vahvoja ja kyvykkäitä kuin miehetkin. Selvästi heitä kalvaa pelko, että naiset eivät ehkä olekaan yhtä vahvoja ja kyvykkäitä kuin miehet. Niin tuossa hän ottaa niin kuin sen tietyn alemmuuden tunnon, joka motivoi usein aktivistien syykettä ja on sitten hänen mielestään ihan tässä modernissa teollistuneessa yhteiskunnassa ihan kollektiiviseen psyykkeen sisäänrakennettu juttu. Mun mielestä toikin on tavallaan tuollainen profetiaalinen, niin kuin, mä en tiedä, onko nykyään kolmannen vai neljännen alun feminismi, mikä on niin kuin tuolla läikkyy joka paikkaan, niin onhan se aika moista tosissaan, että joskus vuosia sitten oli tämä näin, että armeijan, kun naiset pääsivät armeijaan, niin sitten yhtäkkiä naiset rupesivat vaatia, että niitä kuntotestejä pitää niin kuin rukata heille sopivimmiksi, kun he nyt pärjääkään tässä ja he eivät pääse armeijaan. Ja sitten kun se esität tämän niin kuin feministille, niin se on jännä katsoa, mitä tapahtuu, niin kuin, että kun niin kuin rattaat pyörii, sitten ne lyö tyhjään niin kuin siellä ja sitten sen jälkeen sorpitaan natsialaisesti ja naisvihaa. Toi on se niiden argumentti. Joo, vaikka se on mun mielestä ihan ilmiselvää, että jos niin kuin lähdetään tämmöiseen, että vaatimustasoa pitää laskea, niin sehän on epäsuora myöntäminen, että minä en itse pärjää tällä vaatimustasolla. Ja mun mielestä joku palomies sanoi hyvin, että niin kuin meidän ammatissa ei voida sallia tätä näin. Että jos on niin kuin palava talo, jos on pitää pystyä kantaa sieltä vaikka joku 60-70-kiloinen niin kuin tajutoinen henkilö pois, niin joko sä teet sen tai sit sä et tee sitä. Ja jos et sä tee sitä, niin silloin sä et mene sinne piste. Joo. Ja tämä nautti mielipahaa taas niin kuin tietyissä piireissä. Niin kuin heidän mielestään asiaan kuuluukin pahastua ja uhriutua. Siinä he ovat kyllä niin kuin taitavia. Sitten mennään eteenpäin. Kohtaan 20. Huomatkaa vasemmiston mielenosoitustekniikkojen masokistiset piirteet. Vasemmistolaiset protestoivat asettumalla makaamaan ajoneuvojen eteen, provosoivat tahallaan poliiseja tai rasisteja pieksemään heitä.
Nämä taktiikat ovat usein olla tehokkaita, mutta monet vasemmistolaiset eivät käytä niitä tavoitteensa ajamiseen, vaan koska pitävät masokistisista taktiikoista. Mulla tulee mieleen toi, niin tulee Extinction Rebellion, eli elokapina. Joo, siis tämän tyyppiset taktiikathan on tietysti tullut nyt entistä näkyvämmin Suomeen. Ja toihan on, ja tuossa se kuvaa tietysti näitä menetelmiä, jotka on ollut niin sanotussa suuressa maailmassa ihan yleisiä jo aikaisemmin. Ja nyt ne on rantautunut Suomeen. Joo. Vielä 90-luvulla se viive kansainvälisten ilmiöiden tulossa tänne oli pidempi, mutta niin kun, se ei enää voi olla sitä internetin aikakaudella. Joo, ja mä rupesin just miettimään, että olisiko niin 90-luvulla niin suomalainen mentaliteetti yliopistoissakin oli vielä sen verran niin kun, jollain niin kun, tiedätkö, jossain niin parametreissa. Että tuommoista niin ihmiset olisi sanonut, että on naurettavaa, lopettakaa toi. Mutta nykyään siis sitten ihan ton tason meininkiä, mitä tuossa manifestissa kuvataan, niin ei olisi vielä 90-luvulla, eikä 2000-luvun alussakaan, jolloin itse olin yliopistolla, niin voinut ihan kuvitella. Joo, ja nykyään esimerkiksi mä tiedän tämän, että Suomessakin niin muun muassa niin kuin ihan opettajat on mukana tässä näin. Joo. Ja sitten sitä niin kuin mä oon miettinyt monta kertaa, että mitä noilla ihmisillä on tapahtunut, koska ne on traumatisoitunut jossain vaiheessa elämää niin kuin aika pahasti, jotta niin kuin oma harkintakyky ja tämmöinen niin kuin analyysi siitä toiminnasta puuttuu niin kuin totaalisesti. Joo, ja semmoinen alistuminen sieltä niin kuin oppilaiden tasolta tulevalle paineelle, että he ei oikein enää näe itseensä auktoriteettihahmoina, vaan pyrkii kaikessa nimenomaan miellyttämään tätä opiskelijapuolta. Tästä on olemassa yksi hyvä pilakuva, minkä mä yritän nyt kuvailla sanallisesti mahdollisimman hyvin, eli on kuva, missä lapsi on isänsä kanssa rehtorin toimistossa lukukauden jälkeen. Ja sitten siinä on toinen kuva, mikä on niinku tavallaan tämä ensimmäinen kuva on vuodelta vaikka 78 ja toinen on 2012. 78 isä pitää todistusta kädessään ja on niinku huutaa naama punaisena, mutta se huutaa sille lapselle ja kysyy, niinku, mitä tämä tarkoittaa. 2012 ihan sama kuva muuten, mutta isä huutaa rehtorille, mitä tämä tarkoittaa. Eli tämä on se, mun mielestä se kuvaa hyvin siitä muutosta, niinku, että enää ei mennä sinne, niinku, ne syytetään, etsitään ihan jostain muuta. Ne tavallaan projisoidaan, ne projisoidaan johonkin muuhun. Joo. Ei katsota peiliin. Joo, näinpä. Sitten tämä XR:n tämä perustaja Roger Hallam, niin sehän on jonkun verran sitä niin kuin pengoitus huvin vuoksi, niin sehän paljastuu ihan siis HC-kommunistiksi. Joo. Aivan siis niin kuin kommunistia ja sosialistia, mitä näitä nyt onkaan. Sitten minun tuli seuraava ajatus, tuli mieleen, niin kuin, että jos sä nyt mietit XR:n tämmöisiä tapahtumia, kun on niin kuin Lontoossa kun katsoo, niin nehän on Extinction Rebellion. Kyllä, joo. Extinction Rebellion. Niin nehän on ihan tämmöisiä niin kuin hippien bileitä, missä niinku paska haisee ja balalaikka soi. No sit mun tuli mieleen tää viime talven tää konvoi, mikä oli tossa eduskuntatalon edessä. Ja mä niinku oikeesti niinku meinasin repi kulmakarvani päästä, kun mä niinku katsoin sitä touhu, koska se ei poikannut millään tavalla siitä. Siellä juoti kaljaa ja oli niinku disco päällä, niinku, tiedätkö, lunta sataa ja niinku siis aivan järkyttävää toimintaa mun mielestä. Niin näet sä tässä niinku jotain? Avaatko vielä vähän niin kuin siis meinaat niin kuin että olisiko niin kuin mielenosoituskulttuuri muuttunut johonkin vai? No sitäkin ja sitten sitä niin kuin tavallaan kun ajatellaan niin kuin se metodi, ihan kuin ei olisi mitään muuta metodia. Kun mä niin kuin kuulin siitä, mä olin niin kuin omalla tavallaan, mä olin aika hyvin kärryllä, että mitä siellä on tapahtumassa niin kuin taustoissa. Niin heti kun niin kuin aika nopeasti mulla selvisi, niin kuin mä näin heti niin kuin tämä ei tule onnistua. Joo. Tästä tulee niin kuin ihan niin kuin, tästä tulee niin kuin parskamyrsky. Nykyäänhän, niin kuin sä mainitsit sen elokapinan ja sitten sen konvoin, niin nehän on molemmat semmoisia kansainvälisiä konsepteja, jotka on otettu käytännössä sellaisinaan tänne. Niin se on hyvin tyypillistä kans nykyajalle, että tämmöiset protestiliikkeet, niin nekin on tämmöistä globaalia massakulttuuria, joka kopioidaan maasta toiseen käytännössä sellaisenaan terminologiaa ja toimintatapoja myöten. Et siitäkin on tullut tällaista valmista pakettia.
semmoinen konsepti mielenosoitus, niin kuin mäkkärit ja kaikki nämä ravintolat aikoinaan, niin joo. On tämä perkeleellistä kyllä. Tästä XR:stä mun piti ottaa tämmöinen toinen perustaja kuin Stuart Baston, joka kirjoitti Twitteriin aika mielenkiintoisen jutun. Eli nyt siis on Elokapinan Extinction Rebellionin perustaja. Sanoi suoraan Twitterissä, että XR eli Extinction Rebellion ei ole ilmaston asialla, vaan eurooppalainen sivilisaatio, joka on viimeisen 600 vuoden aikana kolonialismin avoin alistanut ja tuhannut kaiken. XR:n vihollisia ovat patriarkaaliset yhteiskunnat, mitkä keskittyvät miehen näkökulmaan, missä naiset ovat omistus- ja käyttöesineitä. Eikö ne mukaan ole? Niin. Niin, siis tästähän voi tietysti sitten kysyä, että minkä takia he eivät tee näitä mielenostuksiaan arabimaissa, koska siellähän tuo tilanne on, niin kuin he sanovat. Ja tuossa näkyy tietysti myös hyvin se, että se on oikeastaan niin kuin tämmöistä kumouksellista vasemmistoideologiaa, mitä näissä ajetaan enemmän kuin mitään muuta. Todellakin. Pysytään vielä Bastenissa vähän aikaa. Tämä Basten on löytänyt omien sanojensa mukaan tummaihoisia Basten-nimisiä kavereita Yhdysvalloista, siis hän itse on britti. Ja nyt hän on mobilisoinut perheensä löytämään nämä amerikkalaiset Bastenit, jotta englannin valkoiset Bastenit voisivat maksaa korvauksia Amerikan Basteneille. Niin kuin ihan oikeasti. Siis, niin kuin, siis eihän nyt toi, niin kuin, siis miten, mitä? Okei, se on mennyt ihan tuommoiselle sekoilun tasolle. Siis white guilt, ja tämmöinen ihminen perustaa, on ollut mukana perustamassa sitten tämmöisen niin kuin aika suurta kannatusta saaneen liikkeen. Mutta nytten palaamme Tediin, eli kohta 24. Ted käyttää tämmöistä termeä kuin läpisosialistuminen. Mä luen tämän ja sitten voidaan keskustella, koska mulle se oli ihan uusi termi, mulla kesti vähän aikaa niin kuin imeskelee ja muutostella sitä, että mitä siinä niin kuin tapahtuu. Eli psykologit käyttävät termiä sosialistaminen kuvatakseen prosessia, jossa lapset koulutetaan ajattelemaan ja toimimaan yhteiskunnan vaatimalla tavalla. Yksilöä pidetään hyvin sosialistuneena, jos hän uskoo ja tottelee yhteiskunnan moraalikoodeja ja sopeutuu hyvin yhteiskunnan toimivaksi osaksi. Voi tuntua järjettömältä väittää, että monet vasemmistolaiset ovat läpisosialistuneita, sillä heitähän pidetään kapinallisina. Kuitenkin tämä kanta on perusteltavissa. Monet vasemmistolaiset eivät ole niin kapinaalisia kuin miltä vaikuttavat. Mitäs kommentoit tuohon? No toi on kans yksi niistä kohdista, jotka tuossa manifestissa on nykyään vielä enemmän totta kuin sillä kirjoittamishetkellä. Sitähän on sanottu, että nämä vasemmistoryhmät toimii jonkinlaisena järjestelmän katutappeluosastona. Eihän kovinkaan monet heidän ylläpitämistään asioista ole mitenkään radikaaleja tässä yhteiskunnassa. Ne on vaan vähän kärjistetympiä versioita sellaisista arvoista, jotka valtavirta yhteiskunta ihan täysin tunnustaa, joita se itsekin ajaa. Et esimerkiksi niin kun, no lähtien nyt jossain Elokapinan tapauksessa tästä ilmastonmuutosasiasta, niin ei ole varmaan ainuttakaan puoluetta, joka olisi sitä mieltä, että tämä ilmaston lämpeneminen ei vaatisi toimia. He ovat sitten vaan niin kuin Elokapinan kaltaiset järjestöt on vaan sitten niin kuin vaatimassa, että tekoja pitäisi olla enemmän ja niiden pitäisi olla jyrkempiä ja niin edespäin pois. Ja samaten kaikki nämä feminismi ja antirasismi ja muu, niin nehän on ihan tätä peruskauraa, jota työnnetään valtamediasta ja ihan kaikkialta. Mennään vähän eteenpäin, kohta 25. Yhteiskuntamme moraalinen koodi on niin vaativa, että ettei kukaan voi ajatella tuntea tai toimia täysin moraalisesti. Me emme esimerkiksi saisi vihata ketään, mutta silti lähes jokainen vihaa jotakuta tiettynä hetkinä. Myöntääpä sen itselleen tai ei. Jotkut ovat niin korkeasti sosialistuneita, että heidän pyrkimyksensä ajatella, tuntea tai toimia moraalisesti muodostuu heille valtavaksi taakaksi.
Välttääkseen syyllisyyden tunteita, he joutuvat jatkuvasti pettämään itseä motiiviensa suhteen ja etsimään moraalisia selityksiä tunteille ja teolle, joilla on todellisuudessa epämoraalinen alkuperä. Kutsumme tällaisia ihmisiä läpisosiaalistuneiksi. Oli niin rankkaa tekstiä, että mennessä. Happi loppuu. Mä lisään tähän nyt tämmöisen oman havainnon, jonka jälkeen saat kommentoida. Toi jännä kohta, koska niin kun toihan korreloi suoraan niin sanotun henkisen kasvun ensimmäisiä syvimpää periaatteisiin. Tätä on käytetty niin kuin vanhoissa niin kuin mysteerikoulussa ja tämmöisissä. Tämä on niin kuin ensimmäinen asia, mikä sun täytyy saada haltuun. Eli lopeta itsepetos. Älä valehtele itsellesi. Muinaiskreikkalainen aforismi, know thyself, tunne itsesi. Koska jos sitä tee, niin sä oot tekopyhä ja sulla on koko ajan tavallaan jonkinasteinen kognitiivinen dissonanssi niin kuin päällä. Mitäs kommentoit? Toihan on tavallaan tämmöinen ongelma, joka on kaikessa yhteisöelämässä. Yhteisön sosiaalinen koodi, sosiaalinen ja moraalinen koodi on aina sellainen, jota ei voi täydesti, 100-prosenttisesti toteuttaa. Ja sitten, ja mitä monimutkaisemmaksi se muodostuu, niin sitä vaikeampi sitä on sitten mitenkään puhtaasti noudattaa. Mä oon käyttänyt aina semmoista, niin kuin tässäkin meidän tapaamisessamme olen jo monta kertaa sanonut, että kyllä se peiliin katsominen, niin se on se niin kuin viisauden alku. Että sä projisoit, ja se on puolustusmekanismi, niin sä projisoit niin monta kertaa joka paikkaa muualle, paitsi itseäsi, että vika on jossain muualla. Joo. Sitten kun Kaczynski, niin se yhdistää tämän läpisosiaalistumisen sitten ennen kaikkea just vasemmistoon tuossa manifestin alkuosassa, niin sekin on hyvin osuva havainto, että nämä vasemmistoryhmät, hän aktivistiryhmät, niin alkaa nykyään tuntua siinä mielessä uskonlahkomaisilta, koska siellä puututaan hirveän paljon kaikkeen ihan jäsenten sisäiseen elämään, ajatuksiin, tunteisiin, sanastoon, jota käytetään. Että siellä joutuu niin kuin koko ajan olemaan varpaillaan sen suhteen, että onko tämä käytösmalli nyt sitten rasistinen tai sovinistinen tai mitä ikinä, ja onko minulla niin kuin tämmöisiä piileviä vääränlaisia asenteita, että se muistuttaa niin kuin synnin käsitettä kristillisessä perinteessä, ja siihen suhtaudutaan niin kuin tämmöisen niin kuin tiukkaa puhtautta vaativan lahkon tavoin. Mun tulee kolme kirjainta mieleen tuosta, ne on DDR. Tavallaan sisäinen poliisi valvoo koko ajan, että kuka tekee mitäkin. Joo, siinä on semmoinen, ja justiin tähänhän me tullaan, että siinä on ikään kuin tämmöisen juuri sen poliisin sisäistäminen. Ja tämähän on tietysti niin kuin tämä sosiaalistumisen kuvio, niin se aina niin kuin tarkoittaa tietyn tämmöisen vallan sisäistämistä, että on tämmöistä itse tarkkailua ja muuta, mutta se menee tuossa niin kuin niin semmoiselle pitkälle asteelle, että ei enää voida hyväksyä minkäänlaisia poikkeamia, ei edes ajatusten tai sanojen tasolla. Mä korjaan, mä esitän tämmöisen niin kuin pienen argumentin tähän, kun sä puhut niin kuin itsetarkkailusta. Itsetarkkailu mun mielestä on hyvä asia, koska silloin sä huomaat itsessä sellaisia piirteitä, jotka on ihan hyvä huomata. Mutta tämä ei ole edes semmoista enää, vaan tämä on, kun ne muut tarkkailee sua. Se on niin kuin tämmöistä kollektiivista, joo, mutta, niin kuin, mutta ennen kaikkea se menee niin kuin. Eli mä väitän niin kuin tämmöisen hypoteesin, että nämä ihmiset, jotka on siellä mukana, niin ne ei tarkkailisi itseään sillä tavalla, ellei olisi sitä ulkoista tarkkailijaa. Joo, että sitä niinku ruokitaan tämmöistä niinku paranoidia itsetarkkailua. Ja suodattimet menee niin tiukoille, että niinku jokainen asia voi olla semmoinen asia, josta joku nyt pahoittaa mielessä. Joo. Mitä taas normaali ihminen ei ajattelekaan oikeastaan. Joo. Mennään eteenpäin. Kohta 28.
Läpisosialistunut vasemmistolainen yrittää päästä irti psykologisesta liastaan, hauska sana, ja vaatii autonomiaa kapinoimalla. Mutta yleensä hän ei ole tarpeeksi vahva kapinoidakseen yhteiskunnan perustavimpia arvoja vastaan. Yleisesti ottaen nykyvasemmiston tavoitteet eivät ole ristiriidassa yleisesti hyväksytyn moraalin kanssa. Päinvastoin, vasemmisto valitsee jonkun yleisesti hyväksytyn moraalisen periaatteen, omaksuu sen ja syyttää sitten valtavirta yhteiskuntaa sen rikkomisesta. Esimerkkejä. Rodullinen tasa-arvoisuus, sukupuolten tasa-arvoisuus, köyhien auttaminen, sodanvastaisuus, väkivallattomuus yleensä, ilmaisuvapaus, eläinten humaani kohtelu. Yleisellä tasolla yksilön velvollisuus palvella yhteiskuntaa ja yhteiskunnan velvollisuus pitää huolta yksilöstä. Kaikki nämä ovat olleet yhteiskuntamme syvään juurtuneita perusarvoja jo pitkään. Nyt on ilmaistu tai omaksuttu suoraan tai peitellysti melkein kaikessa valtamirtamedian koulut ja koululaitoksen meille tarjoilemassa aineistossa. Mun mielestä oli aika hyvin sanottu tuokin. Joo, joo, ja se menee yksin tuon aikaisemmin puhutun kanssa pitkälti, että ehkä nämä tämmöiset yhteenotot poliisin ja laillisen järjestyksen kanssa on juuri tota, niin kuin vasemmiston taholta, mitä Kaczynski sanoo, että semmoista niin kuin, että se toimii sellaisena henkireikänä ihmiselle, joka on muuten täysin läpisosiaalistunut, että se pääsee purkamaan paineita tämmöisellä riehumisella. Mutta otan tämmöisen aspektin mukaan, kun mun mielestä kyse on jonkinnäköisestä tämmöisestä valtataistelusta. Eli kuka on vallassa? Nämä ihmiset, niin kuin ne haluaa kaataa yhteiskunnan, koska siinä on heille tärkeissä asioissa puutteita. Jos nämä asiat korjataan niin, että he pääsevät valtaan, niin järjestelmä onkin hyvä. Kaikki ne koululaitoksen aivopesuineen, uskonnollisineen alistamisineen, median valehteluineen, taloussektorin ryöstelyineen, oikeuslaitoksen epäonnistumisineen, korruptioineen ja niin edelleen. Eli jos vasemmistokapinallisten kapea toivellista toteutuu ja he pääsevät valtaan, niin koneisto saa jatkaa. Kyse on kosmeettisesta oman itsetunnon kohottamisesta ja elämäntuskan lievittämisestä. Nämä ihmiset ovat joutuneet perusteellisen mielenohjelmoinnin ehdollistamisen uhreiksi. Olettanut sulkuita Pavlovin koirat. Joo, joo, ja sitten tuossa on toi vallan halu aika keskeisenä, että yksi asia, mitä justiin vasemmisto ei näytä ollenkaan tunnustavan, on oma vallan halunsa ja myöskin oma asema vallan käyttäjänä. Et se jää heiltä kokonaan analysoimatta ja tunnustamatta. Ja usein, kun he pääsevät valtaan, niin he eivät vain hyväksy sitä koneistoa kaikkineen sen mekanismeineen, vaan he myös tavallaan virittää sen ihan uudelle niin kuin taajuudelle, että se viedään niin kuin paljon pitemmälle. Ja käyttää sitä koneistoa entistä niin kuin saatanallisemmin hyväksi. Totaalisemmin, kyllä. Sitten kohta 32. Vasemmiston ongelmat osoittavat yhteiskuntamme ongelmat kokonaisuudessaan. Heikko itsetunto, depressiiviset taipumukset ja tappiomieliala eivät rajoitu vasemmistoon, vaikka ne ovatkin erityisen hyvin vahva havaittavissa vasemmistossa. Ne ovat levittäytyneet koko yhteiskuntaamme, ja nykypäivän yhteiskunta pyrkii sosialistamaan meidät suuremmissa määrin kuin mikään aiempi. Asiantuntijat kertovat meille jopa, miten pitää syödä, miten liikkua, miten rakastella, miten kasvattaa lapset ja niin edelleen. Ja tähän mä lisään vielä, että tuosta on hyviä esimerkkejä, sen ei tarvitse katsoa kuin iltapäivälehtiä lööpeä, niin siellä, että oletko aina pyyhkynyt pyllysi väärin vessassa? Joo, ja sitten tuossa on vielä sekin, että nämä asiat tuntuu muuttuvan aina suht lyhyin väliajoin, että mikä on terveellistä, mikä aiheuttaa syöpää, niin edelleen, että siinä on ihan mahdoton pysyä edes kärryillä siinä, että jos yrittää esimerkiksi just niin syödä terveellisesti, niin siihen ei niin kuin päde mitkään niin kuin simppelit peukalosäännöt, vaan siinä pitää ikään kuin koko ajan seurata, että mikä ruoka-aine nyt on se, jota pidetäänkin uusimpien tutkimusten mukaan vaarallisena ja, kyllä, ja niin edelleen. Ja sitten, niin kun, sitten tulee toinen tutkimus, joka väittää vähän toista, ja että jos niin kun, tämmöisiä juttuja rupeaa seuraamaan ja ne ottaa jonkinlaiseksi elämän ohjenuoraksi, niin, kun, niin siinä joutuu aika hirveäseen limboon. Tuosta mun tuli muuten mieleen tämmöinen
tekniikka, mitä käytetään silloin, kun ihminen hypnotisoidaan. Eli puhutaan tuolileikistä. Eli ihminen otetaan lavalle, siinä on tuoli. Tämä hypnotisoija sanoo kohteelle, että istu. Kun just se on istumassa, ottaa sen tuolin pois. Ja tämä sama jatkuu 10, 15, 20 kertaa. Ja se, mitä se tekee aivoissa, on se, että se ihminen menee, se ei enää tiedä oikein, se menee ihan sekaisin. Jonka jälkeen se on altis niin kuin suggestiolle, eli hypnoosille. Ja tämä tavallaan, kun ihmisille syötetään koko ajan, että syö voita, älä syö voita, liiku, älä liiku, tai älkää liiku liikaa tai liian vähän, niin se aiheuttaa ihmisten niin kuin mielissä semmoisen niin kuin säröitymisen, ja sitten se loppujen lopuksi enää ei tiedä, niin kuin onko se, mikä se on. Joo, siis jonkinlainen semmoinen sekavuustila, semmoinen eksyneisyys siitä syntyy. Kyllä. Ja tämän jälkeen Ted menee valtaprosessiin. Nyt sä voisit avata meille, että mikä valtaprosessi hänen mielestään on. No se on ton manifestin ihan keskeisiä käsitteitä ja näin silleen simppelisti. Yksinkertaistetusti sanottuna se on sitä, että ihminen kehittyy yksilönä sellaiseen pisteeseen, että hän pystyy hallitsemaan elämäänsä. Se on tietynlaista elämänhallintaa, että hän katsoo voivansa vaikuttaa asioihin, on vastuullinen tekemisistään, kykenee ohjaamaan elämäänsä haluamaansa suuntaan ja sitten ja kun esteitä tulee vastaan, niin pystyy sitten jotenkin menettelemään niiden kanssa. Että se on ikään kuin semmoista kokonaisvaltaista valtaa niin kuin itseensä ja omaan elämäänsä. Ja Kaczynskin se keskeinen teesi on se, että pitkälle kehittyneessä modernissa yhteiskunnassa tämä valtaprosessi on häiriintynyt. Että ihminen ei koskaan oikeastaan saavuta sellaista tilaa, jossa hän oikeasti voisi tuntea vaikuttavansa, kykenevänsä rakentamaan elämänsä sellaisessa kuin se haluaa ja vaikuttavansa asioihin. Kyllä. Ted itse määrittää sen näin. Sä käytit niinku tämmöisen, sä selitit sen niinku pitkästi, mutta siinä on 4 eri asiaa. Mm. Ja ne jaotellaan tällä, että ensimmäisenä tulee päämäärä. Sitten tulee ponnistus. Ja sitten tulee se saavuttaminen. Ja kun nämä 3 toteutuu, sieltä tulee tämä 4, eli autonomia. Tämähän on oppimisessa hyvin usein niin kuin tämmöinen selkeä niin kuin tie. Että sulla ensin sä haluat oppia tämän, sit sä vähän pinnistelet, että sä opit sen, ja sit sä saavutat sen maalin, ja sen jälkeen sä oot autonominen sen suhteen, sä osaat sen. Kyllä. Ja se myös edellyttää, että ne tavoitteet on jollain lailla realistisia. Ja, totta kai. Ja sopivan konkreettisia. Niin ei tässä nyt kukaan opi lentämään, vaikka kuinka ponnistelisi. Niin. Sitten hän ottaa toisen tärkeän. Nämä tavoitteethan, mitä tämän kaltaisessa yhteiskunnassa on, niin on usein hirveän abstrakteja ja sellaisia, mitä kukaan ei voi koskaan kunnolla täyttää, niin kuin justiin kaikki tällainen, että olla hyvä ihminen ja niin edelleen. Kyllä. Tämän jälkeen hän ottaa tähän rinnalle tämmöisen teeman, mitä suurin osa ihmisistä tekee, eli korviketoiminnot. Avatko vähän niitä? No tässähän täytyy nyt lähteä, kun ajattelee, että korviketoiminnon käsitettä, niin että Kaczynskihan on jonkin sortin anarkoprimitivisti. Ja hänen mielestään niin kaikki olennainen, mitä ihmisen elämässä on, oikeastaan sisältyy metsästäjäkeräilijän elämään. Eli siinä on niin kuin tämä suojan ja ravinnon hankkiminen ja jälkeläisten suojeleminen ja elättäminen ja niin edelleen. Ja kaikkien tämmöiset perustarpeet, joiden tyydyttämisessä ponnistelu tuo ihmiselle sitten sen elämän sisällön. Ja sitten kun eletään tämän tyyppisessä yhteiskunnassa, jossa niin kuin nämä perustarpeet tulee joko automaattisesti tyydytetyksi tai sitten vaatii hyvin mekaanisia ja vähäisiä ponnistuksia, niin ihminen turhautuu ja sitten joutuu kehittämään tällaisia niin kuin keinotekoisia päämääriä
itselleen, että joku haluaa hankkia vaikka hienon urheiluauton tai hankkia mahdollisimman paljon sukupuolisuhteita. Ja hän niin kuin sitten laittaa näiden korviketoimintojen piiriin sitten kaikki tällaisetkin niin kuin, kaiken niin kuin taiteen ja tieteen ja sen tyyppisen, että et ihminen luo tämmöisiä keinotekoisia kamppailuja, keinotekoisia päämääriä, keinotekoisia tavoitteita, jotka on niin kuin ihan muuta kuin nämä metsästäjäkeräilijä elämän perusasioiden täyttäminen. No, tämä on mun mielestä yksi niistä manifestin kohdista, missä mennään mun mielestä vähän semmoisiin karkeisiinkin yksinkertaistuksiin, että Kaczyńskihan ei esimerkiksi ota huomioon siinä sitä, että kaikki tällainen tieteellinen tutkiminen ja sitten myöskin taiteen tekeminen ja muut tällaiset, niin nehän on niin kuin osa ihmisluontoa ihan siinä määrin, kun nämä syöminen ja lisääntyminen ja tämmöiset jutut, että ihminen on kyllä tuossa suhteessa paljon moniulotteisempi, kun Kaczyński ajattelee, että kyllä mä sanoisin, että niin kuin vaikka tiedemies tai taiteilija saa ihan niin kuin yhtä lailla luonnollista tyydytystä ollessaan tämän oman työnsä parissa, kun kuka tahansa niin kuin metsästäjä tai maanviljelijä. Kyllä, ja siis tosissaan, kun sä käyt läpi, niin sitten sieltä lopulta tulee se autonomia, eli jos sä haluat oppia maalaamaan, niin sä harjoittelet sitä, saat sen päämäärä, että sä maalaat ja maalaat ja maalaat, ja sitten sä saavutat sen, että okei, nyt on hyvä, ja sitten sä osaat sen. Niin. Joo, ja mehän tiedetään nämä luolamaalaukset, jotka on niin kuin teknisesti hirveän taidokkaita ja muuta, että ne mun mielestä jo osoittaa, että ihmisellä oli muitakin muunkinlaista sisäistä elämää kuin tähän tämmöiseen konkreettiseen ravinnonhankintaan. Selviytymiseen. Selviytymiseen liittyvää. Me ei tosin tarkalleen tiedetä, mitä kaikkia merkityksiä näillä luolamaalauksilla niissä yhteisöissä oli, mutta mun mielestä ne aika selkeästi todistavat ton. Sitten Kaczyński menee niin kuin sosiaalisten ongelmien juureen, ja luen tästä kohdasta 47. Modernin teollisen yhteiskunnan epänormaaleja olosuhteita ovat usein väestöntiheys, ihmisten eristäminen luonnosta, sosiaalisen muutoksen valtava nopeus ja luonnollisten pienyhteisöjen, kuten perheen, kylän ja heimon hajoaminen. Ja tämähän on nähtävissä meidän ajassa ihan täydellisesti. Joo, toihan on ihan peruskamaa. Kamaa kaikessa. Tietenkin se niin kuin näkyy, on näkynyt paljon niin kuin radikaalimmin vielä joskus niin kuin teollistumisen alkuaikoina ja sitten niin kuin näkyy näissä heimokansoissa, joiden maita esimerkiksi joku metsäyhtiö uhkaa ja niin edespäin pois, mutta se näkyy sitten ihan näissä meidänkin yhteiskunnissa tällaiset prosessit. Kyllä. Tämä on mielenkiintoinen kohta tämä, koska kun mä luin tänne, niin mulla tuli heti mieleen kaksi opusta nimeltään Agenda 21 ja Agenda 2030 ja kestävä kehitys. Kun sä luet niitä, niin sulla tulee niin kuin semmoinen kuva, mikä mun mielestä täysin oikein, että tämä on ylhäältä, tämä on, joku ohjaa tätä tiettyyn suuntaan. Esimerkiksi nykyään Suomessakin näkee, että kaupunkisuunnittelu on sellaista, kun ennen oli väliä, lähiöt oli väliä, että oli metsä ja puisto välissä. Nykyään pyritään tunkea kaikki mahdollisimman lähelle toisiaan. Ja esimerkiksi omakotitalojen tontit on pieniä nykyään. Ne rakennetaan tiheästi toisiinsa kiinni. Että mä ainakaan, jos mä haluan asua omakotitalossa, niin mä haluan muuttaa sinne just sen takia, että ei ole naapuri vieressä. Mä saan olla itsekseni. Tämä ylhäältä johdettu koneisto, niin kuin, tämä kone ohjaa ihmisiä tietynlaiseen asumiseen. Ja sitten tämä perheiden hajoaminen, tämä on Suomessa mun mielestä mielenkiintoinen, koska jos sä menet Keski-Eurooppaan tai Etelä-Eurooppaan, niin siellähän niin kuin perheet on paljon tiiviimpiä. Ja ne ei niin kuin pitää yhtä sen jälkeen, kun ihminen täyttää 18. Mutta mä en tiedä, onko Ruotsissa tai Norjassa, mutta Suomessa ainakin tuntuu olevan hyvin vahva perinne siitä, että niin kuin, kun sä oot tietyn ikäinen, niin sit sun täytyy lähteä kotoa pois. Joo,
Joo, no siis siinä on nämä kulttuurierot ja sitten, ja sitten tietysti se, että Suomessa niin kuin tämä sosiaalihuolto on paljon enemmän ottanut näitä perheen tehtäviä kontolleen kuin näissä Etelä-Euroopan maissa. Mutta sitten kun sä niin kuin mainitsit tuosta, että asiat suunnitellaan ja tehdään ylhäältä päin, niin se on sinänsä totta. Mutta niin kuin mun mielestä meidän ei pidä ajatella silleen, että tämä kehitys olisi niin kuin alun perin suunniteltu jossain, että tämä menisi siihen. Se vaan niin kuin alkaa ohjautua niin, kun yhteiskunnat keskittyy. Mitä isompi väestö, niin sitä enemmän se niin kuin keskipainoisesti alkaa mennä siihen keskittyneen yhteiskunnan suuntaan. Ja myöskin niin kuin teknologialla on merkittävä asema tässä. Että totta kai teknologia on siinä mielessä mukana, koska se ihmisten kontrolloiminen ja valvominen on vaikeampaa, jos ne on huijahajan. Vaan ne pitää saada tiivisti yhteen ja sitten sinne niin kuin rakennetaan tietoverkkoja ja muita ja sitten niillä valvotaan ihmisiä. En mä tiedä, kuulostaako sinun mielestä salaliitolta. Mun mielestä se saattaa kuulostaa siltä, mutta niin. Siihen on kyllä olemassa ihan evidenssiä, että se niin kuin tuntuu aivan näin. Joo, no siis onhan tätä, että niin kuin että justiin yritykset ja tällaiset niin kerää tietoa käyttäjistään vaikka kuinka paljon ja niin edelleen, mutta niin kuin mutta tämähän ei sinänsä ole vielä niin kuin edellytä esimerkiksi jotain tiheää asutusta. Ja sittenhän on niin kuin hyvin mahdollista, että on nähtävissä toisenlaisiakin kehityskulkuja, että kun joku etätyö mahdollistuu internetin myötä ja niin edespäin pois, niin ihmisiä alkaa muuttaa pienemmille paikkakunnille ja maalle, koska niin kuin asiat pystyy hoitamaan tietokoneen kautta sieltäkin. Tuosta on itse asiassa hauska esimerkki. Että nämä ei aina välttämättä mene niin kuin aivan yksisuuntaisesti. Tästä on hauska esimerkki. Mä oon jonkun verran kiinteistövälittäjien kanssa keskustellut viimeisen vuoden aikana, niin heidän viesti on aika yksiselitteinen, että noin 80% niistä ihmisistä, jotka nyt tämän viimeisen virushässäkän myötä niin hakeutu maalle, koska oli tämä etätyömahdollisuus, niin nyt kun nämä rajoitukset on poistunut ja palataan normaaliin, jos se nyt normaali koskaan on ollutkaan, niin nämä ihmiset niin kuin haluaa pois sieltä maalta. Okay. Ne haluaa takaisin kaupunkeihin, koska niin kuin yksikin kiinteistövälittäjä, ne osti talon ja sitten oli semmoinen hieno kuusiaita. Niin tämä emäntä oli sitten kysynyt kiinteistövälittäjältä niin, että kai kaupunki tulee leikkaamaan tämän meidän aidan. Eli ihmisillä on täysin niin kuin kieroutunut ja väärä kuva siitä, että mitä se tarkoittaa sitten, kun sä et asu kaupungissa. Joo, juu näinhän se on, että ajattelee, että kaikki tulee sitten, kun Manulle illallinen. Kyllä. Että, että ihmiset on tällä lailla ehdollistunut siihen. Ja vieraantunut myös niin kuin tavallaan siitä, mitä se on, kun sä oot. Tavallaan mä itse tykkään olla luonnossa, käyn marjassa ja kalasta, niin muuten, niin se kun sä altistut elementeille, jolle sä tee sitä ja sä luet vaan kirjoista siitä, niin sä et tiedä, mitä se on. Ja sitten kun sä joudut siihen tilanteeseen, niin se on shokki monelle. Joo. Et mun mielestähän yksi niin kuin mielenkiintoisimmista noista Kaczynskin kirjoituksista, se ei sisälly tuohon manifestiin, vaan se on paljon sen jälkeen kirjoitettu. Se on semmoinen, mikä mua joskus kiinnostaisi suomentaa. Mä oon suomentanut sitä alkuosan. Se on niin pitkä, ettei sitä mitenkään voinut tämän manifestin uudelleen julkaisuun sisällyttää, mutta niin kuin ehkä se voisi sitten johonkin myöhempään painokseen, jos sellainen tulee, niin Tulee. Niin laittaa. Onko se nyt Myth of Primitive Life vai mikä se oli? Kuitenkin niin kuin sen alaotsikon nimi on, että anarkoprimitivismin kritiikki. Ja se on tosi pätevä kirjoitus. Siinä se käy niin kuin hyvin yksityiskohtaisesti pistää niin kuin halki, poikki ja pinoon kaikki tämmöiset myytit siitä luonnonläheisestä elämästä, että kuinka se on niin kuin helppoa ja leppoisaa ja tällaista. Ja, se on raakaa työtä. Joo, ja se käy siinä
ihan oman kokemuksensa perusteella ja hirveän sekä oman kokemuksensa että hirveän laajan antropologisen aineiston kautta niin läpi tämän, että kuinka kovaa ponnistelua tämmöisissä alkeellisissa oloissa selviytyminen vaatii. Ja se on tosiaan valaisevaa luettavaa. Ja siinä tulee, missä kertoo, että minkälaista on esimerkiksi niin kuin saaliseläimen nahan parkitseminen. Se on todella hyvä kuvaus, missä niin kuin selittää, että kuinka se, niin kuin se rasva pitää kaapia siitä nahasta pois niin kuin aivan pienintäkin ripettä myöten tai muuten se koko homma menee pilalle ja se joutuu aloittamaan alusta ja selittää, että kuinka se käy sormien ja käsien päälle. Hän oli itse tehnyt sitä siellä metsämökissään. Ja siitä tuli mieleen, kun siis mä itse metsästän jonkun verran ja isoin eläin, mitä mä oon ollut kaatamassa, niin oli metsäkauris. Et kaverin kanssa saatiin sellainen kerran saaliksta. Ja se oli kaverin laukauksesta, josta se sitten kaatui. Ja mitähän sen paino nyt sitten on, että onko se jotain 30-40 kiloa. Me sitten vietiin se saunan pesutupaan niin kuin perattavaksi ja paloteltavaksi. Ihan sekin oli jo helvetinmoista hommaa, että vaikka meillä oli kaikki niin kuin juokseva vesi sun muu siinä ja nykyaikaiset työkalut ja muut, niin sen kaikki niin kuin se suolistaminen ja nylkeminen ja paloihin pistäminen, niin kyllä se oli aikaa vievää ja fyysisesti rankkaa ja myöskin aika ällöttävää hommaa. Jos ajattelee, että tällaista joutuisi tekemään elääkseen, niin kuin, ja sitten vielä kun ottaa niin kuin, ja vielä ehkä alkeellisimmilla työkaluilla ja sitten kaikki niin kuin nämä nahan parkitsemiset ja muut, niin kuin, mitkä kuuluu tuollaiseen elämään, niin kyllä se olisi ihan niin kuin koko päivä raadantaa. Siitä romantiikka kyllä karisee aika nopeasti. Juu. Se on just niin kuin sä sanoit, että se on ihan työtä. Ja siis se on kovaa työtä, se ei mitään semmoista toimistotyötä. Mutta se on tietysti myös hyvin palkitsevaa, että kaikki tämmöinen, että sä oot niin suoraan semmoisessa kiinni niissä elämän ehdoissa, niin se myös tuottaa hyvin syvää tyydytystä. Mä tiedän senkin. Katsiski ottaa myös tämän aspektin sitten huomioon, mutta se on hyvin erilaista kuin mitä ihmiset tämmöisissä haavekuvissaan usein kuvittelee. Vanha englantilainen sanotaan no pain, no gain. Niin. Mä tiedän itse, mä kalastan joskus verkolla, kun tulee sanotaan, että se tulee aika 5-10 kuhaa. Se on monen tunnin homma niin kuin siivota. Joo. Ja kala nyt on kumminkin vielä niin kuin aika paljon helpompi kuin joku tommoinen isompi eläin tai lintu. Joo, metsästäessä huomaa, että niin kuin, että useimmat reissut on sellaisia, että sitä saalista ei tule ollenkaan, eikä se edes tule näkyviin se jänis tai mitä ikinä onkin jahtaamassa. Että. Kyllä. Kohdassa 57 Ted ottaa esiin tämmöisen asian, että nykyään ihminen pakotetaan muutokseen, kun taas ennen vanha ihminen valitsi muutoksen. Ja mun mielestä tämä on erinomainen pointti. No, riippuu tietenkin vähän, että mistä muutoksesta oli kysymys. No mä luen tämän 57. Väitämme eron olevan siinä, että modernilla ihmisellä on tunne, että hänet pakotetaan muutokseen, kun taas 1800-luvun rajaseudun asukas tunsi luomansa muutoksen itse omasta tahdostaan. Uudisraivaaja valitsi itse maatilkun ja rakensi sille maatilan omin voimin. Niihin aikoihin kokonaisessa piirikunnassa saattoi olla vain 200 asukasta. Se oli yksikkönä nykyistä piirikuntaa paljon eristyneempi ja autonomisempi. Tämän takia uudisraivaaja viljelijä osallistui suhteellisen pienen ryhmän jäsenenä uuden järjestäytyneen yhteisön luomiseen. Ja tästä mä kerron semmoisen esimerkin. Mä katson aikanaan semmoista, olisiko ollut Discovery, tuli tämmöinen ohjelma, kun nämä asuu Alaskassa. Siellä tosissaan ne on niinku aika eristyksissä, pieni yhteisö. Totta kai he käyttää autoja, mutta esimerkiksi tämä yksi kaveri, se kaatoi hirven ja se palotteli sen. Ja sillä oli autosongelma. Jotta se sai korjattua sen, niin se vei naapurin sen korjattavaksi ja palkamaksuna kävi sisäfile. Joo. Ja tämä on just sitä, niin kuin, mitä se oikea elämä tuommoisessa sitten on. Että siellä ei niin kuin, rahalla pääsee niin kuin sinne, mutta sitten siellä joutuu toimimaan erilaisten niin kuin lainalaisuuksien alaisena. Joo, näin. Joo.
Joo, ja mä muistan tosiaan ton kohdan, mitä sä lainasit tuossa, että ne teollistumisen alkuvaiheethan oli sillä lailla jopa erilaisia, koska siinä justiin monet siinä mukana olleet, vaikka ne joutui lähtemään kotiseudultaan ja muuttamaan hyvin erilaisiin yhteisöihin, niin oli myöskin aika paljon siinä sitten aika paljon riippui myös heidän omista toimistaan, ja he pystyivät niin kuin omilla käsillään luomaan aika paljon elinolosuhteistaan. Sä olit oman onnesi seppä. Joo. Juu. Kukaan ei tullut sulle sosiaalitantta sinne tuomaan niin kuin mitään, vaan sun piti itse kehittää ne asiat. Joo. Ja tässähän mun mielestä näkyy tämä Kaczynskin ajattelu, että siinä on hyvin vahvasti, se on ehkä enemmän, kun hän sanoi itsensä anarkistiksi, mutta se on ehkä lähempänä jonkinlaista tällaista niin kuin amerikkalaista uudisraivaa ja mentaliteettia, tämmöistä niin kuin, semmoista niin kuin vanhanaikaista individualismia. Ja tästä me pääsemme hyvin tämmöiseen kohtaan, missä hän puhuu valtaprosessin riisto modernissa yhteiskunnassa. Tämä on kohta 59, missä hän niin kuin lajittelee inhimilliset tarpeet kolmeen ryhmään. Eli tarpeet, jotka voidaan tyydyttää minimaalisin ponnistuksin. Sitten on tarpeet, jotka voidaan tyydyttää, mutta vain ankarin ponnistuksin. Kolmantena on tarpeet, joita ei voida riittävästi tyydyttää, vaikka ponnistukset olisivat miten ankaria tahansa. Hyvä kuvaus ihmisen tarpeesta. Joo, ja hänhän päättelee siinä, että mitä enemmän tarpeita lankeaa tähän näihin kohtaan ykkönen ja kolmonen, niin sitä suuremmat ovat ongelmat. Kyllä. Ja tämä luokan kaksi tarpeet ovat hyvin usein keinotekoisesti luotuja. Sitten hän ottaa esille tämmöisen seikan kuin turvallisuus. Ja hän mun mielestä osoittaa tarkkanäköisesti, että ennen ihminen koki olevansa enemmän turvassa. Kuitenkin moderni ihminen elää huomattavasti turvallisemmassa maailmassa. Mutta silti moderni ihminen kokee valtavaa turvattomuutta, ja niin kuin, eikä vaan niin kuin silloin täällä, vaan jatkuvasti ja koko ajan. Ennen ihminen oli kykeneväisempi huolehtimaan itse itsestään, mikä loi turvallisuuden tunteen, eikä myöskään valtion tai valtamedian pelottelukampanjat ylettyneet ihmisiin samalla tavalla. Ja tämä on mun mielestä hyvä pointti. Ihmiselle luodaan niin kuin pelkotiloja, ja sitten se aiheuttaa turvattomuutta. Joo, kyllä. Ja sitten, ja kyllähän siis nykymaailma on hyvin turvaton, kun näkee sen pintakerroksen läpi. Että esimerkiksi tämä teknologia, mikä meillä on, niin se luo meille hirveän paljon turvallisuutta ja vapauttaa meidät monista todella ikävistä ja raskaista hommista, mutta siinä on myös sitten se puoli, että sen olemassaoloon liittyy sen pettämisen pelko, että tässähän nyt niin kuin mietitään, että mitä tapahtuisi jos täällä niin kuin keskellä talvea katkeisi sähkönjakelu vaikka ihan vuorokaudeksi, aiheuttaisi hirveän kaaoksen, kuoleman tapauksia. Niin kuin se ei todellakaan kestäisi kovin kauaa, että me olisi ihan niin kuin kunnon helvetti käsissämme. Ja sitten ajatellaan, ja me ei tosissaan pystytä vaikuttamaan tähän asiaan mitenkään. Ihmisillä ei ole niin kuin mitään kamiinoita kotonaan, joita he vois käyttää. Ja tässähän on yksi semmoinen mielenkiintoinen juttu, että moderni teknologia, tähän Kaczynski ei itse asiassa hirveän paljon puutu, tai oikeastaan huomioi tätä, mutta niin kuin modernissa teknologiassa on tämmöinen, että se on mennyt koko ajan siihen suuntaan, että meiltä puuttuu varajärjestelmät. Että esimerkiksi meillä ei ole niin kuin, mitään valtavia hevosia, kärryvarikoita sitä varten, että jos niin kuin polttoaineen jakelu katkeaa tai niin kuin tämmöisiä juttuja, että me ollaan niin kuin sen kehittyneen infran varassa. Meistä tulee tavallaan riippuvaisia siitä teknologiasta, mikä meille niin on luotu. Niin. Ja sitten niin kuin on tämmöisiä uhkia, joilta me ei voida suojautua oikeastaan yhtään mitenkään. Niin kuin ajatellaan nyt vaikka tämä, joka on nyt noussut
puheenaiheeksi taas, eli ydinsodan uhka. Et se on niin kuin tavallisen sodan jaloissa ihminen pystyy kehittämään erilaisia selviytymiskonsteja ja niin edespäin pois, mutta ydinisku on sellainen, jolle ei kertakaikkiaan voi mitään, se on se kaiken nollaus. Great reset. Et tässä mielessä Kaczynski on ihan oikeassa, että teknologia on niin kuin tehnyt myös elämästä paljon turvattomampaa. Tässä mä otan tämmöisen pienen lainauksen Tediltä, missä hän niin kuin kertoo vapauden luonteesta. Eli vapauden luonne on henkilökohtaista vapautta irrottautua korveketoiminnoista ja keskittyä todellisiin päämääriin. Todellisten päämäärien ollessa asioita, jotka liittyvät selviytymisen omin ehdoin ja taidoin ilman ulkopuolisten tahojen, valtion, virkamiesten, toinen sanoen koneiston sanelua. Vapaus tarkoittaa valtaa omien valintojen ja omien elinsuhteiden suhteen, ei valtaa muiden yli. Kun näihin sekaantuvat jatkuvasti ulkopuoliset toimijat, niin vapautta ei ole. Hyvin sanottu. Historiassa monarkit ja diktaattorit hallitsivat, mutta silti yksilötasolla tuntuu olevan enemmän vapautta kuin nyt. Mikä on muuttunut? Onko teknologialla jokin rooli tässä? Tai ihmisillä, jotka näitä teknologioita kehittävät? Eli tuossa tavallaan mennään siihen, mistä niistä äsken puhuttiin. No siis tällainen venäläinen 1800-luvun tämmöinen sosialistinen ajattelija kuin Alexander Herzen, niin sanoi joskus näin, että hän pelkää kaikkein eniten Genghis Khania, jolla on lennätin käytössään. Ja se on mun mielestä hyvin sanottu, että myöhemmin hän sellainen sitten nähtiin Josef Stalinin hahmossa. Tässä on oikeastaan tämä Kaczynskin pointti vielä lyhyemmin sanottuna, että aikaisemmissa yhteiskunnissa kukaan hallitsija ei pystynyt ulottamaan sitä valtaansa joka ikiseen kolkkaan, koska häneltä yksinkertaisesti puuttuu ne tekniset välineet siihen. Ja nykyään tilanne on sitten ihan eri. Ja tässä päästään just siihen, mitä mä sanoin äsken, että kun ajetaan ihmiset tiivisti yhteen, niin silloin niiden hallinnoiminen on vaan niin helvetin paljon helpompaa. Tuohon edelliseen ihan lyhyesti vielä, että sellainen, että nythän Kiinassahan on tunnetusti nyt käytössä tämä kasvojen tunnistukseen perustuva kansalaisten pisteytysjärjestelmä, jossa niin kuin kansalaista koko ajan kerätään dataa, jonka perusteella ne sitten jaetaan niihin, että ketkä on luotettavia ja ketkä ei. Tämä on tietysti niin kuin aika painajaismainen ajatus, että valtio pystyy tällä lailla hyödyntämään teknologiaa. Meillä on tietysti vastakkaisiakin kehityskulkuja sillä lailla, että joku internethän on toisaalta sitten tarjonnut sen tyyppistä vapautta, jota ei pystytä kokonaan kontrolloimaan millään lailla keskitetysti, vaikka sitä tietysti koko ajan yritetään ja niin edelleen. Et sillehän mun mielestä Kaczynski ei kerro koko totuutta, että teknologia on aina sisältyy tällaisia vastakkaisia virtauksia, että se voi lisätä valvontaa, mutta sitten se myös niin kuin tarjoaa tapoja kiertää sitä. Ja sitten teknologia ei koskaan toimi niin aukottomasti, kun hän ehkä olettaa sen toimivan. Euroopassa käydään sellaista sotaa, jossa on niin kuin äärimmäisen modernit aseet ja tietotekniset järjestelmät käytössä, niin siitä huolimatta se on sillä perustasolla ihan hyvin semmoista perinteistä kuraista paskaa sellaista, mitä se on aina ollut. Ja jotkut niin kuin Ukrainan rintamathan näyttää niin kuin joltain ensimmäisen maailmansodan rintamalinjoilta enemmän kuin miltään modernilla sodalta, että ei me todella olla lähelläkään sitä pointtia kuin pelkästään että robotit käy sotaa keskenään. Kiinahan on mielenkiintoinen. Mä luen netissä yhtä kirjaa nyt, missä tämmöinen amerikkalainen toimittaja, se on 2019 ilmestynyt, missä hän niin kuin avaa tätä Kiinan valvontajärjestelmää. Ja siinä on tämmöinen mielenkiintoinen pointti, että kun ne kehitti sen 2010-luvulla, kun se pääsi vauhtiin, niin vaikka niillä oli se kasvojen tunnistusjärjestelmä, niin ne ihmetteli, että miksi tämä ei anna niin kuin tehokkaita tuloksia. Mm. Että kun esimerkiksi rikoksia, se ilmoitti, että rikos on tapahtunut, mutta ne ei ikinä saanut syyllisiä kiinni.
Ja sitten yksi tämmöinen propellipääinsinööri keksi, että, niin kuin, että sille pitäisi syöttää dataa mahdollisimman paljon. Ja siitä alkoi tämä, niin kuin tulettiin kerää kaikki mahdollinen data, josta sitten kehitetään social credit system, jonka ajan kulttua. Ja esimerkiksi nyt kun me käydään täällä meidän yhteiskunnassamme kaupassa, niin meidän ostotottumukset kaikki niin kuin menee johonkin. Ja niillä käydään kauppaa, se on tosi niin kuin, mistä kauppa ei halua puhua ollenkaan, mutta se on tosi arvokas niin kuin tavallaan kaupankäyntiväline niille. Mutta otetaan tämmöinen yksi mun mielestä oleellinen asia, mikä liittyy mediaan. Kohta 96. Esimerkiksi lehdistövapautta pidetään yhtenä perustuslaillisista oikeuksistamme. Emme suinkaan halua suoraan tyrmätä sitä. Se on erittäin tärkeä vallan keskittymistä rajoittava väline, joka estää poliittisen vallan käyttäjiä toimimasta julkisuudessa törkeästi. Mutta tavallisilla kansalaisilla on yksilötasolla kovin vähän käyttöä lehdistövapaudelle. Joukkotiedotusvälineitä kontrolloivat suurelta osin laajat organisaatiot, jotka ovat osa järjestelmää. Kuka tahansa, jolla on hiukan rahaa, voi painattaa jotain tai julkaista sen internetissä tai jossakin muualla, mutta hänen sanottavansa hukkuu median syytämään aineistotulvaan, eikä sillä ole käytännön merkitystä. Yhteiskuntaan vaikuttaminen sanallisesti on siis lähestulkoon mahdotonta useimmille yksilöille ja pienryhmille. Ja tämä on mun mielestä myös erinomainen pointti. Että jos sä julkaisit jotain, mikä saattaa, sä saat julkaista sen, ja kukaan ei kiinnitä sitä huomiota, jos se jää niinku tavallaan. Ketään ei kiinnosta. Nimenomaan, mutta sitten kun se rupeaa kiinnostamaan, niin sitten sen jälkeen tulee tämä vastareaktio, että niinku sua niinku diskreditoidaan ja keksitään kaikkea mahdollista, ja sä oot itsekin niinku tähän. Sulla on käytännön kokemus tästä. Olen kokenut tämän, ja mediahan on muuttunut semmoiseksi organisaatioksi, tai instituutioksi nykyään, että sitähän ei kiinnosta mikään muu kuin sen oma vapaus. Että tavallisen ihmisen sananvapaudesta se ei ole lainkaan kiinnostunut ja saattaa jopa asettua sitä vastaan. Kyllä. Mutta sitten kun tulee jotain tämmöisiä, että niin kuin toimittaja saa syytteen niin kuin valtiosalaisuuksien vuotamisesta tai tällaisesta, niin siitä nostetaan kauhean äläkkä, että tämä on niin kuin hirveä sananvapauden loukkaus. Mutta sitten niin kun esimerkiksi näitä vihapuheoikeudenkäyntejä ja tällaisia, niin niiden kohteille mediassa näkyy hirveän vähän sympatiaa. Ja tästä muuten itse asiassa Ted ottaa itse nerokkaasti esimerkin tässä manifestissaan. Eli olisiko manifestia ikinä julkaistu, jos hän olisi vain lähettänyt sen jonnekin ja rukoillut, että joku julkaisee sen? Vai saiko manifesti paljon lukijoita, koska pommeja räjähti, ihmisiä kuoli ja teollinen yhteiskunta oli paniikissa. Joo, no tuohan on ihan selvää, että hän sai sen viestinsä kuuluviin nimenomaan sen niiden terroritekojensa avulla, että tuohon on hirveän vaikea väittää vastaan. Ja yleensä media toimii silleen, että kaikki niin kuin ulkokirjalliset jutut niin kuin painaa siinä vaassa enemmän kuin sitten se varsinainen sisältö. Kyllä, sen kaverin tukaväri oli sellainen kyllä, että se on täysin epäluotettava niin. Tyyliin. Mä puhun sulle siitä DASNET-dokumentista, mikä löytyy YouTubesta. Joo. Se on saksalainen dokumentti tehty 2000-luvun vaihteessa. Ja siinä tämä tekijä niin kuin ensin lähtee niin kuin tavallaan tutkimaan teknologiaa, mutta hyvin nopeasti se törmää Gazinski ja sitten siitä se lähtee niin kuin tavallaan vähän uusille polulle. Ja se löytää yhden näistä uhreista, tämä viimeisin, onko se Moser tai joku tämmöinen, löytää sen niin kuin kustantajan. Eli jolle Kaczynski oli lähettänyt kirjeen. Ja hän kuoli, joo kyllä. Okay. Ja se on ollut tämän kaverin, jota hän haastatteli siinä dokumentissa, niin sille niin kuin tavallaan niin kuin työnantaja. Mm. Se on jännä, haastattelu sujuu loistavasti siihen asti, kunnes Kaczynski tulee niin kuin asialistalle. Ja niin kuin tämä kaveri, niin se ei suostu puhumaan edes siitä. Se kuittaa sen kaiken niin kuin sillä, että se oli hullu, se oli terroristi, se tappoi ihmisiä, mä en puhu tästä enempää, ja sitten se kävelee ulos. Ja tää on just, se on niin, tietysti ymmärrettäväkin reaktio, jos hänen niin kuin omaisensa tai tuttavansa on kuollut. Lähinnä se oli hänelle varmaan tuttava tai semmoinen, kenen kirjoja hän julkaisi. Mutta silti siinäkin kohtaa siitä oli no, 5-6 vuotta, että se ei ollut niin vanha se tapaus. Mielestäni toi on just tuommoista jonkinlaista älyllistä epärehellisyyttä sivuttaa asia tuolla tavalla. Joo, no siis toihan on niin kuin tuossa tapauksessa tuon reaktion ymmärtää paremmin, mutta usein siis tuon tyyppiseen reagointiin törmää, kun niin kuin ihan vaan mainitseekin
mainitseekin Kaczyńskin nimen, jos sitä nimeä nyt ylipäätään ihminen sattuu tietämään. Joo, se on niin kuin tavallaan tulee semmoinen niin kuin heti, niin kuin, että mä en halua puhua tästä usein myös, kun sä et tiedä asiasta, niin sä et halua puhua sen takia, mutta niin kuin semmoinen, että sä et edes suostu kuuntelemaan, mitä toisella on kerrottavana. Kohtaista 45. Kuvitellaan yhteiskunta, joka pakottaa ihmiset olosuhteisiin, jotka tekevät heistä hirvittävän onnettomia, ja sitten antaa heille lääkkeitä poistaakseen onnettomuuden. Tieteiskirjallisuutta? Ei. Tämä on jo jossakin määrin käynnissä omassa yhteiskunnassamme. Tiedetään yleisesti, että kliininen depressio on lisääntynyt huimasti viime vuosikymmeninä. Uskomme tämän johtuvan valtaprosessin riisasta, joka selitettiin kappaleessa 5976. Mutta vaikka olisimme väärässä, masennuksen yleistyminen johtuu varmasti jostakin nykyyhteiskunnassa vallitsevista olosuhteista. Sen sijaan, että poistaisi depressiota aiheuttavat olosuhteet, moderni yhteiskunta antaa masentuneille masennuslääkkeitä. Ja nyt mä kerron sulle yhden tämmöisen esimerkin. Tämä oli tämmöinen kaveri kuin John Bumpas Calhoun, siis Bumpas, siis ihan oikeasti nimi, joka oli tämmöinen eläinten käyttäytymistieteen ja väestökontrollin professori. Ja hän teki sitten niin kuin vuonna 1968, teki Rockefellerin kustantamana tämmöisen hiirikokeen. Hän oli tätä ennen tehnyt jyrsijöillä vastaavia kokeita, ja ne oli herättänyt mielenkiintoa, ja nyt haluttiin tehdä sitten niin kuin silleen oikein tehdä nyt kunnolla tämä. Ja tässä kokeessa rotille rakennettiin oma utopia. Se oli semmoinen niin kuin rottakylä, mihin mahtui, mikä veti niin kuin 3800 hiirtä. Ja sillä alueella oli kaikki perustarpeet tyydytetty. Eli ruoka, sosiaaliset suhteet. 2 vuodessa koko populaatio oli kuollut. Eli ensimmäisen vuoden aikana hiirimäärä nousi 800-700. Sitten tapahtui jotain. Ja se mitä tapahtui, niin aika jollain tavalla, mä luin tämän, että mä törmäsin tähän, niin mä olin ihan silleen, että hohojaa. Urokset alkoivat jengiytyä ja hyökkäämään toisia jengejä vastaan. Hyökkäysten kohteeksi joutuneiden hiirten passiivisuus puolustaa itseään. Alfa-urosten kykenemättömyys puolustaa reviiriään ja naaraita. Naarat hylkäsivät jälkeläisiään ja jopa hyökkäsivät niiden kimppuun ja olivat yleisesti aggressiivisia. Lopulta lisääntyminen loppui. Ennen tätä uroshiiret ruvasivat homostelemaan. Eli siis ihan kuka vaan siinä sattuu olla hiiri, niin ei kun selkää vaan. Hiiret tappoivat ja söivät toisiaan, vaikka ruokaa oli yllinkyllin tarjolla. Hiiret pakkaantuivat 50 hengen niin kuin tämmöisiin klustereihin, mitkä oli tavallaan tarkoitettu 15 hiirelle, vaikka siinä vieressä oli täysin tilaa. Niin kuin. Ne vaan niin kuin änkäs siihen niin kuin toistensa päälle suurin piirtein. Sitten oli pieni hiiren urosryhmä, joka vetäytyi yhteisöstä elämään utopian ylätasolle. Eli siis ne meni niin kuin sinne ylemmäs. Kun alhaalta tapahtuu, niin meni metri ylemmäs sinne. Niin. Eikä ne tehnyt mitään muuta kuin syöneet, juoneet, nukkuneet ja huolehtineet turkistaan. Ja näitä kutsuttiin beautiful ones. Ne oli menettänyt kaiken mielenkiinnon sosiaalisiin suhteisiin tai lisääntymiseen. Sitten kun koitti 600. päivä, populaatio oli 2200. Ja se oli se päivä, kun viimeinen syntyi sinne niin. Tämän jälkeen hiirimäärä lähti laskuun, ja vaikka lukumäärä laski niihin lukuihin, missä yhteisö oli kukoistanut parhaimmillaan, niin noin 700, niin samat ongelmat jatkoivat, kunnes pari kuukauden jälkeen kaikki oli kaput. Ja tämä Calhoun piti tätä vakavana varoituksena liikakansoituksesta, mikä johtaa tuhoon. Sitten hän sai kritiikkiä siitä, että no et sä voi verrata hiiriä ja ihmisiä, että ihminen on vähän niin kuin monimutkaisempi kokonaisuus. No sitten tämä Calhoun toisti näitä testejä ja se antoi hiirille vähän enemmän niin kuin virikkeitä, siis tämmöistä niin kuin tekemistä, jolloin ne tulokset, ne oli kahdenlaisia. Joko se populaatio ei lähtenyt missään vaiheessa edes kasvamaan kunnolla, tai sitten niin kuin se kasvoi taas sinne ylös, ja koska oli virikkeitä, niin ne vähän aikaa niin kuin pysyi, ja sitten se taas romahti. Eli se oli viivästytti vaan sitä, miltä tämä sun mielestä kuulostaa. Jos mä olen tietoinen tuosta kokeesta, olen lukenut sitä, en vaan muistanut, että kenen tekemä se oli ja milloin, mutta joo, siis olen aika vaikea tuossa on olla tekemättä tiettyjä johtopäätöksiä. Että, kyllä. Kyllähän se niin kuin, ihan niin kuin muissakin oloissa kuin laboratorio-oloissa niin huomataan se, että toihan on ihan perusmekanismi, että kun on niin kuin yltäkylläiset olot, niin populaatio lähtee kasvamaan
ja sitten jossain vaiheessa tapahtuu täydellinen romahdus, kun ne kuluttaa ne elinolonsa sitten loppuun, elämänsä niin kuin perusteet loppuun. Että et niin kuin vastaavan tyyppisiä juttuja tapahtuu ilman näitä laboratorio-olosuhteitakin niin kuin vähän siihen suuntaan. Varmaan ihan ihmisten, tulee Rooman valtakunta nyt tulee ihan ensimmäisenä mieleen. Että. Tosin Rooman romahtaminen oli sen verran monimutkainen juttu, että siitä on hirveän vaikea tehdä analogioita oikein mihinkään. Että siihen vaikutti niin monet tekijät. Että toki, mutta sillä oli myös yhteisiä nimittäjiä. On joo, mutta sanoisin, että toi väestön paisuminen ei nyt oikeastaan ollut niitä ratkaisevia siinä. Ei, mutta se, että ihmisillä tavallaan mieluinen tekeminen oli ehkä vähän. Sekin sitten vaihteli hirveän paljon alueittain, että missä oli minkäkinlaista, ja taloudenhoito oli aika keskeinen. Ja vesiputket, jotka oli lyijystä. Kyllä, tätä unohtamatta, joo, ja sitten maata viljelevän väestön asema ja kyllä. Ja tämmöiset jutut, niin siihen vaikutti hirveän monia, että Rooman valtakunta on vähän semmoinen, että sen käyttäminen analogiana, että siinä kannattaa aina olla vähän varovainen, kun meidän tiedotkin siitä on aika puutteelliset. Olkaamme varovaisia. Kun edetään tuonne loppupäin, niin Ted esittää tulevaisuudesta erilaisia skenaarioita, ja ne voidaan ajatella oikeastaan kolmeen erilaiseen näkymään. Teollisen yhteiskunnan kehitys vie koneiden ylivaltaan, missä ihminen on uhka tai haitta eikä mahdollisuus. Eli nämä kolme skenaariota on. Ihmiskunta liukuu koneiden alaisuuteen, koska ihmisestä on tullut koneista riippuvainen. Kone muuttuu ajan myötä yhä monimutkaisemmaksi, kunnes ihminen ei enää kykene hallitsemaan sitä ilman koneiden tekemiä päätöksiä. Tämä on ensimmäinen. Toinen. Tai järjestelmä pysyy hallinnassa, mutta koska kone on niin pitkälle kehittynyt ja poistanut ihmisen tarpeen työntekijänä, on hallitsijoiden aika poistaa ylimääräiset ihmiset. Niin sanottu useless eaters, mitä Heinz Kissinger on käyttänyt muun muassa näistä tavallisista ihmisistä. Tai sitten kohta numero 3. Tai kone huolehtii jokaisen ihmisen tarpeista valvonnan alla ja ohjaa ongelmaiset ihmiset hoitoon, terapiaan tai uudelleen koulutukseen. Tämä tehdään niin, että ihmisen tarve valtaprosessiin katoaa. Taas vertaa hiirikoe. Mun mielestä nämä on aika hyviä tämmöisiä niin kuin analogioita. Ja jotenkin mun mielestä niin kuin kun mä luin noin, niin mun mielestä nämä tavallaan kaikki kolme niin kuin toteutuu tietyin kohdin niin kuin para-aikaamme yhteiskunnassa. Joo. Niin siinä on toi, mistä hän varoittelee usein, että teknologia käy niin mutkikkaaksi, että se alkaa käytännössä hallita meitä tai tulee täysin riippumattomaksi ihmisestä. Niin, se tulee niin monimutkaisesti, että ihminen enää pysty. Niin, pysty sitä hallitsemaan ja niin edespäin pois. Että joo, siis kyllähän niin kun on esimerkiksi kehitetty tämmöinen tekoälyllä tämmöinen shakkipeliohjelma, jota vastaan ihmispelaajalla ei ole mitään mahdollisuuksia. Se pieksee nämä shakkimestaritkin ihan hyvin lyhyessä ajassa. Että kyllähän niin kuin Kyllähän tällaisia juttuja tietenkin on, ja ei se ole niin kuin turha varoitus. Yksi esimerkki, mihin olen törmännyt, tämmöinen australialainen kaveri kertoi, että jossain paikassa tekoäly ohjaa sähköverkkoja. Ja ne on ohjelmoitu silleen, kun tulee tietty ongelmatilanne, niin se sulkee toisia niin kuin tavallaan sektoreita pois. Niin hän esitti vaan tämmöisen niin kuin kysymyksen, että mitä jos kone päättää yhtäkkiä sulkea, että ihminen ei pääse enää käsiksi sinne. Jolla se ei ole enää kontrollissa. Niin. Mun mielestä se on ihan niin kuin validi kysymys. Joo, että se alkaa vaan pyörittää itteensä ja sulkee sen. Niin, se näkee uhkan niin kuin ihmisenä. Nyt se yrittää mennä sörkkiä tuonne, mä en päästä sitä sinne. Joo. Mutta sitten loppua kohden, niin Ted puhuu strategioista, miten tämä teollinen yhteiskunta voidaan rikkoa. Eli hänen mielestään tarvitaan pieni sitoutunut ydinjoukko, minkä tärkein ominaisuus on sitoutuminen ja ideologina älyllisen uskottavuuden säilyttäminen. Ja hänen mielestään on myös turha osallistua koneen tarjoamiin vaikutusmahdollisuuksiin esimerkiksi demokratiaan. Kone on hienut tämän osan niin täydelliseksi, että se jauhaa väärinajattelijat tomuksi. House always wins, eli kun sä meet kasinoon, niin sä hävit aina. Tai niin talo voittaa aina, se on hiottu niin semmoiset, että joku voi voittaa sieltä jotain ehkä siinä välissä, mutta kokonaisuutena talo voittaa aina.
sitä esittää tämmöistä, ehkä sitten, kun kone on jo niin kuin lähestulkoon niin kuin polvillaan, niin sitten voidaan niin kuin ajatella demokraattisia vaikuttamismahdollisuuksia. En tiedä sitten. Mutta mun mielestä tämä on sellainen asia, mikä niin kuin, tämä niin kuin puuttuu nykyisin semmoista ihmiset, jotka haluaa niin kuin oikeasti muutosta saada aikaiseksi. Ne menee siihen koneen tarjoamiin mahdollisuuksiin. Ja sitten, kun on siellä konejärjestelmässä, ne käyttää teknologioita ja muuta, niin ne se on tuhon tuomittu. Et sen takia mä ymmärrän täysin niin kuin Tedin tämän täydellisen eristäytymisen. Sen, että hän sai tehdä terroritekoja niin kauan kuin hän sai tehdä, koska hänen jäljellä oli lähestulkoon mahdotonta päästä, koska hän oli koneen ulkopuolella. Mm. Joo, tosin sitten hän oli myöskin tällainen yksinäinen susi, jolla ei ollut oikeastaan mitään liittolaisia. Et sehän on selvää, että minkäänlaista muutosta asioihin ei voi saada aikaan ilman sellaista tiettyä kriittistä massaa. Että vasta silloin rupeaa tapahtumaan jotain. Joo, ja hän näkeekin tavallaan, että nämä koneen ulkopuolella olijat, niin ne käynnistää sen massautumisen sitten omalla toimillaan. Mm. Jos ajatellaan nyt ihan klassisia vallankumouksia, näin se usein tapahtuu, että joku pieni ydinjoukko, mikä lähtee tekemään asioita. Mm. Esimerkiksi Venäjän vallankumous, niin se on aika mielenkiintoinen tapahtuma sinällään, koska mun käsittääkseni niin bolshevikeillä ei ollut kuin Pietari ja Moskova hallussa hyvin pitkään. Joo, ei oikeastaan ollutkaan, joo. Mutta niin kun ne ratsasti tosiaan semmoisella isolla tyytymättömyyden aallolla, ja ne sai liittolaisikseen joitain keskeisiä väestöryhmiä, kuin esimerkiksi sotilaat, jotka oli kyllästynyt siihen huonosti menevään sotaan. Kyllä. Sitten ottaa kohdassa 201 huomioon siitä, että vasemmisto haluaa niin sanottua sosiaalista tasa-arvoa. Se kuulostaa kieltämättä hyvältä. Mutta toteutuakseen se vaatii keskusjohtoisuutta ja koneen olemassaoloa. Jälleen kerran ne haluaa muutosta, mutta kumminkin haluaa, että se kone pysyy siellä taustalla, ja ne haluaa käyttää konetta niin kuin sillä tavalla, kun he haluaisivat, että sitä käytetään. Mun käsityksen mukaan, Tedin mukaan, niin se ei johda mihinkään. Niistä tulee vasta lopulta, niistä tulee taas tavallaan uusi koneen käyttäjä. 204. Vallankumouksellisten olisi hankittava niin paljon lapsia kuin mahdollista, koska asenteet ja maailmankatsomus periytyy pitkälti. Next generation. Ja tää on jännä, koska mä oon nähnyt tämmösen videoita, missä useampi tämmönen islamilainen imami tai joku niin kuin kehottaa menemään länteen ja hankkimaan lapsia tavallaan sisältäpäin. Niin kuin. Juu, näinhän se on. Ja sitten nämä kelat, mitä Kaczynskilla tuosta aiheesta on, niin niitähän on nostanut monetkin esiin häntä ennen, että esimerkiksi älykkäät ihmiset lisääntyy vähemmän tunnetusti, niin johtaako se sitten esimerkiksi populaation älylliseen heikentymiseen ja niin edelleen, että kyllähän hän tietenkin on tuossa oikeassa, että sellaisten ihmisten, jotka haluaa muutosta ja niin edespäin pois, niin kannattaisi niin kuin tuottaa niitä uusia sukupolvia, joille siirtää omat arvonsa. Joo, mä itse jotenkin hahmotan asian sillä tavalla, että ihminen on jollain tavalla tabula rasa, kun se syntyy. Ja totta kai kulttuuri ja muu ja vanhemmat, eli siis tavallaan se imee sen, mikä sen ympärillä on. Mun mielestä on tehty tämmöisiä kokeitakin, kaksoset on eristetty toisistaan, vety erilaisiin perheisiin, niin vaikka niillä on samanlainen geneettinen perimä lähestulkoon 100%, niin silti niistä tulee ihan erilaisia ihmisiä, koska se kaikki muu siinä ympärillä vaikuttaa niiden persoonan ja maailmankuvan muodostumiseen. On tehty kyllä ihan mun mielestä noissa tutkimuksissa, noissa kaksostutkimuksissa ne useimmat tulokset on kyllä ollut päinvastaisia. Että erillään kasvaneet identtiset kaksoset esimerkiksi, vaikka ne ei ole välttämättä edes tienneet toisistaan ja toistensa olemassaolosta, niin niiden ihan kaikki heidän luonteessaan ihan jotain tällaisia pieniä makumieltymyksiä myöten on muistuttanut hämmästyttävän paljon toisiaan. Siihen mä oon törmännyt, että niillä on jonkinlainen niin tämmöinen yhteys. Eli jos toinen on joutunut sairaalaan, niin toinen on tavallaan tuntenut sen jollain tavalla. Joo, tällaisestakin on jotain merkkejä kyllä. Mutta noin yleisesti ottaen noi kaksosjutut niin on puhunut enemmän just geneettisen määräytymisen puolesta.
Mutta onko siinä ero, jos ne on identtiset tai vain kaksoset? Tähän on osaa vastata. En kyllä osaa minäkään. Mutta mä luulisin, että sillä voisi olla jotain merkitystä. Siinä saattaa olla, mutta niin kuin ihan niin kuin merkittävää näyttöä on kyllä tuossa saatu, että käyttäytymistavat ja kaikki mieltymykset tämmöiset niin vastaa paljon toisiaan. Sitten tässä lopussa hän palaa taas siihen, mistä aloittaa, eli vasemmistolaisuuteen ja niissä piileviin ongelmiin. Ja hän niin kuin toistaa jälleen kerran, että vasemmistolaisuus on kollektiivista ja se pyrkii rakentamaan koko maailmasta yhden kokonaisuuden. Ja tämän onnistumiseen tarvitaan konetta ja teknologiaa. Kyllähän me ollaan nyt tässä käyty se läpi, että se on juurikin näin. Tässä on vaan sitten, niin kun, mun mielestä tuossa tullaan myöskin vähän siihen Kaczynskin ajattelun keskeisiin ongelmiin, että hän suhtautuu tietyllä tavalla absolutistisesti siihen teknologiaan, että sitä ei voi niin kun, ottaa käyttöön ilman niitä turmelevia vaikutuksia, että ja sen käyttöön ottaminen orjuuttaa sitten jokaisen loppujen lopuksi. Mutta tässä mennään semmoiseen tiettyyn niin kun maailmankuvalliseen pulmaan, että voidaanko me ajatella ihmistä, joka ei käyttäisi teknologiaa tai käyttäisi sitä vaan niin kun hyvin rajoitetussa määrin. Ihmisessä on niin kuin ihan jostain kivikirveen keksimisestä lähtien tämmöinen voimakas tarve tehdä näitä teknisiä innovaatioita ja muokata ympäristöään ja näin edelleen. Ja sitten me voidaan ajatella myös niin, että ihminen itsessään on teknologiaa, jonka tietynlaiset bakteerit on kehittäneet omaksi välineekseen. Kaczynski tuntuu ajattelevan, että ihminen ja tekniikka pystyttäisiin tälleen jollain lailla erottamaan toisistaan tai ainakin niin kuin pistämään joku selvästi määriteltävissä oleva raja siihen, että minkälaista teknologiaa ihminen voi kehittää ja minkä jälkeen se menee niin kuin huonoksi. Niin mä en henkilökohtaisesti ihan usko siihen. Et siinä se menee semmoiseen utooppisuuteen siinä, missä hän on aikaisemmin ollut äärimmäisen terävä näitä ongelmia käsitellessään. Mä tulen ottaa tuon tuossa lopussa esiin, mutta siinä lopussa hän puhuu muun muassa anarkisteistakin näin, että anarkistikin haluaa valtaa, mutta hän etsii sitä yksilöllisellä ja tai pienryhmätasolla. Anarkisti vastustaa teknologiaa, koska se tekee ihmisen tai pienryhmän riippuvaiseksi koneesta. Tämä on tavallaan, tämä on se mitä sä äsken sanoit, että se on hyvin absoluuttinen se hänen näkemyksensä. Vasemmisto tekee myös vallankumousvaiheessa yhteistyötä muiden samalla tavalla ajattelevien kanssa, mutta valtaan päästyään he heittävät yhteistyökumppanit bussin alle. Se on historia osoittaa, että näin siellä on. Se on nähty monta kertaa, kyllä. Ja sitten hän myös mainitsi, että vasemmistolainen ei oikeasti halua korjata yhteiskunnallisia epäkohtia, vaan haluaa tyydyttää omaa vallanhimoaan. Vasemmiston johdossa ovat kaikkein tosi uskovaisimmat ja kiihkeimmät vallantavoittelijat. Psykopaatteja, sosiopaatteja, kysymysmerkki. Mutta sitten, kun tavallaan heidän päätöksien johdosta homma menee happamaksi, niin he eivät enää niin kuin, ne on niin lukkiutunut siihen, että nekin menee sitten siinä mukana, että ne enää pääse. No jollain tavalla niiden maailmankuva on niin absoluuttinen. Ne ei kykene enää tule takaisin niin sanotusti niin kuin rajan toiselta puolelta. Tietysti niin kuin kaikessa politiikassa on hirveästi narsistisia ihmisiä mukana, että se jossain määrin jopa edellyttää sitä, että koska niin kuin sellainen ihminen, jolta nämä ominaisuudet puuttuu, niin se helposti kyllästyy koko siihen politiikassa vallitsevaan egopeliin ja koko siihen touhuun. Se on niin raskasta ja semmoista. Se vaatii kyllä varmaan jonkinlaista mielenvikaa, egomaniaa, että jaksaa sitä hommaa. Kyllä. Mutta se on kyllä ihan totta, että niin kuin vasemmistossa tuntuu olevan semmoinen, siellä vallitsee joku sellainen psykologinen, ehkä mä en tiedä, onko kyse sitten joukko- vai yksilöpsykologiasta, mutta semmoinen halu kontrolloida kaikkea mahdollista. Siinä on joku semmoinen kontrollifriikkiys, että niin kuin halu tunkea kaikkialle, kaikkiin mahdollisiin ryhmiin, osallistua niihin ja myöskin päästä niissä sellaisiin valta-asemiin. Ja hirveän huono kyky hyväksyä mitään mielipiteiden pluralismia, vaan nimenomaan juntata ne omat mielipiteet sinne vallitseviksi ilman, että ikään kuin semmoisia vähänkään jyrkempiä mielipideeroja ei kestettäisi ollenkaan. Mä oon sitä mieltä, että toi niin kun
että juntataan niitä eikä haluta kuulla toisia mielipiteitä, johtuu vain ja ainoastaan siitä, koska kun sinne tulee tarpeeksi terävä kaveri vastapuolelle, niin se pystyy osoittamaan niiden hulluuden. Ja silloin kun joku osoittaa sulle sen, niin se mitä sun mielessä tapahtuu, että sun maailmankuva romahtaa. Sä joudut niin kuin tavallaan... Ja arvioimaan niin monet asiat perustasolta lähtien. Kyllä. Siis, joo. Se on turvallista tavalla pysyä niissä omissa niin kuin hulluuden niin kuin parametreissa. Joo, siinä on toi ja sitten on myöskin se, että et niin kuin mun nähdäkseni vasemmistolaiset on, että siellä on aika vähän niin kuin individualistisesti asennoituvia ihmisiä. Et siellä on niin kuin, et se vetää tämmöisiä niin kuin kollektiiviluonteita puoleensa, sellaisia mitkä niin kuin, jotka on hyvin korkeasti sosiaalisia ja sosiaalistuneita. Ja sitten sellaiset niin kuin hirveän helposti alistuu siihen ryhmäpaineeseen. Ja toi on hyvä havainto. Toi on hyvä havainto ja mä allekirjoitan tuon. Ryhmäajatteluun ja myöskin tämmöiseen niin kuin ostrakismiin. Niin kuin, mikä se on? Siis ulossulkeminen niin kuin tämmöisenä niin kuin toisin ajattelun käsittelemisen taktiikkana. Eli se tulee englanninkielisestä ostracized eristetty. Niin. Joo, kyllä. Joo, mä oon samaa mieltä, mutta mä vielä menen tuohon tavallaan maailmankuvan romahtamiseen, miksi mä pidän siitä, se ei ole mun ajatus. Vaan miksi se puhuttelee mua on se, että jos mietitään ihmistä, joka on koko ikänsä uskonut Jumalaa, sen koko maailma on pyörinyt sen asian ympärillä. Ja sitten eräänä päivänä se rupeaa miettimään, että onko siellä pilverän oikeasti semmoinen parta, valkoinen parta kaveri. Ei ollut pukki, vaan se toinen. Ja sitten se rupeaa miettimään sitä ja se huomaakin, että ehkä se ei ole niin. Se tavallaan, se joudut käsittelemään niin paljon itsessä. Siis se on tavallaan semmoinen niin kuin matka omaan sisäiseen helvettiin, että mä oon kaikki nämä vuodet uhrannut tähän näin. Se on niin kuin, monella saattaa niin kuin mennä nuppi sekaisin ja sitten niin kuin hakata ja ammutaan perhettä ja ammutaan itsensä niin kuin johonkin. Joo, vasemmistohan koki Neukkulan romahtaessa niin kuin tämmöisen hyvin rajun eksistentiaalisen kriisin. Se tietysti alkoi jo aikaisemminkin, kun niin kuin hyvin monet oli jo alkanut aiemmin ajattelemaan, että ehkä tämä Neukku malli, että ei se tainnutkaan olla ihan sellainen ratkaisu kaikkeen, mitä me odotettiin. Tämä on sitten ihan oman pohdintansa aihe, mutta voi ajatella, että onko, niin kuin, onko tämä vasemmiston nykyinen sekoilu jonkinlaista niin kuin reagointia siihen kriisiin, onko se sen kriisin seuraamusta. Työstämistä. Työstämistä tai jonkinlaista niin kuin, yritystä. Terapiaa tai jotain. Niin. Me ollaan puhuttu paljon vasemmistosta tässä ja nyt ollaan aika lähellä loppua jo, mutta ennen sitä tässä on kaksi asiaa. Mä luen nyt ensinnäkin Tedin oman määritelmän vasemmistosta, miten hän sen niin kuin näkee, koska niin kuin hän kyllä lyö aika kovaa heitä. Vasemmistolainen suuntautuu laajan mittakaavan kollektivismiin. Hän korostaa yksilön velvollisuutta palvella yhteiskuntaa ja yhteiskunnan velvollisuutta huolehtia yksilöstä. Hän suhtautuu kielteisesti individualismiin. Hän puhuu usein moraaliseen sävyyn. Hän kannattaa tiukkoja aselakeja, sukupuolivalistusta ja muita psykologisesti valistuneita koulutusmenetelmiä, suunnitelmataloutta, positiivista syrjintää, monikulttuurisuutta. Hän samastuu uhreihin. Hän vastustaa kilpailua ja väkivaltaa, mutta useimmiten selittää vasemmistolaisten harjoittaman väkivallan parhain päin. Hän käyttää mielellään iskusanoja kuten rasismi, seksismi, homofobia, kapitalismi, imperialismi, neokolonialismi, kansanmurha, yhteiskunnallinen muutos, sosiaalinen oikeudenmukaisuus, sosiaalinen omatunto. Ehkä parhaiten tunnistettava vasemmistolainen piirre on sympatia seuraavia liikkeitä kohtaan. Feminismi, homojen oikeudet, etnisten vähemmistöjen oikeudet, vammaisten oikeudet, eläinten oikeudet, poliittinen korrektius. Kuka tahansa, joka tuntee voimakasta sympatiaa kaikkia näitä liikkeitä kohtaan, on lähes varmasti vasemmistolainen. Eli siinä annettiin kuulijalle kyllä aika hyvät eväät siihen tunnistaa, että oletko vasemmistolainen vai et. Joo, siis kyllähän toi on ihan hyvä perusmääritelmä. Kyllä, ja nyt kun sä esitit tuossa vähän aikaa sitten Tedin tässä manifestissa olevan tämmöisen niin kuin puutteen, niin mä laitan sulle pienen ääniklipin. Joo.
Mä kerron sitten, mistä se on. Ja. Etsiessämme uutta vihollista ihmiskunnalle tulimme siihen ajatukseen, että saastuminen, ilmaston lämpeneminen, pula vedestä, nälänhätä ja muut vastaavat vitsaukset ovat ratkaisu. Edellä mainittujen uhkien kaiken kattava vuorovaikutus toistensa kanssa ja toisiinsa muodostavat todellisen globaalin uhan, johon vaaditaan kaikkien kansojen yhteistyötä. Osoittamalla edellä mainitut uhkakuvat lankeamme kuitenkin tunnettuun ansaan, missä oireet näyttävät syiltä ja syyt oireilta. Kaikki edellä mainitut uhkakuvat johtuvat ihmisen toiminnasta. Siksi vain muuttamalla ihmisten asenteita ja käyttäytymistä ne voidaan voittaa. Näin ollen todellinen vihollinen on itse ihmiskunta. Eli siis toi oli pieni näyte kirjasta nimeltä First Global Revolution, mikä on Rooman klubin julkaisema kirja vuodelta 1991. Ja siinä lopussa tullaan siihen asiaan, mitä mun mielestä niin kuin Gazinski ei näe ollenkaan. Yeah. Eli teknologia ei ole ongelma. Ihminen on. Mm. Teknologia on neutraali. Raha on neutraali. Joo. Se, miten sitä käytetään, niin se määrittää. Teknologia on luonut meille valtavia niin kuin edistysaskeleita. Mahdollistanut semmoisia asioita, niin kuin, että meille niin kuin, tosissaan oltaisiin vieläkin siellä niin kuin, repimässä sitä rasvaa irti vuorosta. Ja mä olen väitänyt, että aika harva nauttisi siitä. Mutta se, että niin kuin, mun mielestä niin kuin, mä olen vähän hämmästynyt, että hän ei näe sitä. Joo, toihan on niin kuin se pulma, että ihminen on myös niin kuin teknologiaa keksivä ja kehittävä olento, että se on meissä sisään rakennettuna ja Kaczynski jollain lailla kapinoi sitä vastaan. Hän ei oikein niin kuin kykene sitten hyväksymään sitä. Siinä mielessä hän tietysti on oikeassa, että ihminen on rakentanut sellaista teknologiaa, jota hän on hirveän vaikea hallita enää. Että se on mennyt niin kuin siihen pisteeseen, missä se teknologia on ainakin osaksi riistäytynyt ihmisen käsistä. Ja mitä tälle sitten pitäisi tehdä, niin se onkin sitten niin kuin monimutkainen juttu. Ja Kaczynski antaa sitten tällaisen ratkaisun, että, niin kuin, että kaiken korkean teknologian alasajo, eli niin kuin ikään kuin teollisen yhteiskunnan nollaus. No siis oletetaan, että tämä homma onnistuisi. Siinä on sitten se, että eihän se vielä poistaisi sitä ihmisen taipumusta kehittää teknologiaa ja me saatettaisiin jossain vaiheessa päätyä taas ihan samaan pisteeseen. Hän itse asiassa käsittelee sitäkin juttua tuossa manifestissaan. Hänellä on sellainen etu puolellaan, mitä hän ei tuossa mainitse. Jos ajatellaan, että juuri nyt tällä hetkellä tapahtuisi se, että teollinen yhteiskunta kertakaikkiaan ajettaisi alas ja me palattaisiin. Aurinkomyrsky. Niin siis mikä tahansa palattaisiin niin kuin siihen esiteolliseen aikaan, niin kuin miljardeja ihmisiä kuolisi, jäljelle jääneet jäisi sitten elämään maanviljelijöinä ja metsästäjinä ja käsityöläisinä ja niin edelleen. Siinä on semmoinen juttu, nämä tämmöiset raaka-aineet, varsinkin monet jalometallit, on semmoisia, että ne on nykyään niin syvällä maankuoren uumenissa, että niitä ei saa sieltä pois käyttämättä sellaista teknologiaa, joka jo hyödyntää näitä kyseisiä aineita. Homman nimi on se, että tämä ihmislaji jäisi siinä tapauksessa sille primitiiviselle tasolle ainakin hyvin pitkäksi aikaa, koska niin kuin ei olisi mahdollisuuksia niin kuin yksinkertaisesti teknisiä mahdollisuuksia lähteä sieltä eteenpäin. Et siinä mielessä niin kuin tämä Kaczynskin projekti voisi onnistuakin. Mutta sitten tässä tulee niin kuin se kysymys eteen, että kuinka moni oikeasti haluaisi sitä. Tollaiselle on mun nähdäkseni aika mahdoton saada isojen joukkojen kannatusta. Tuolla teemalla vaan Suomen vaaleihin, niin kyllä. Joo, äänivyöry on taattu. Se äänivyöry on varma. Kyllä. Tsunami. Mä en näe niin kun tällaiseen projektiin lähtemistä minä niin kun missään järjellisissä mahdollisuuksien rajoissa olevana. En minäkään. Ja siis niin kun, mun mielestä toi manifesti
se on sellainen laitos, että niin kuin jokaisen pitäisi lukea se silti. Joo, se on todella tarkkoja havaintoja yhteiskunnasta ja ihmisen käyttäytymisestä. Joo, tässä mä oon täysin samaa mieltä, että se on äärimmäisen terävä kirjoitus, niin kuin mä tuossa alkupuolella tätä keskustelua sanoin siinä, että tämän takia se on niin kuin tätä valaisevaa ääriajattelua, kyllä, tätä kiinnostavaa ääriajattelua, kyllä, että se tarjoaa sellaisia näkökulmia, mitä ei kerta kaikkiaan voi ohittaa. Kyllä. Ja siis mä käyttäisin tämmöistä analogiaa, että sen sijaan, kun sä annat lapselle veitsen ja sä huomaat, että se ei osaa käyttää sitä, älä ota sitä veistä pois, opeta sitä. Opeta se, että se käyttää sitä oikein, kyllä, koska se on mahtava työkalu. Se voi tehdä sillä paljon asioita. Ja sitten kun hän antaa, Kaczynskihan antaa niin kuin tämän viinitynnyri, juoppa- ja viinitynnyri vertauksen, että ihmislajin suhtautuminen teknologiaan on sama kuin juopan viinitynnyri, että se ei kerta kaikkiaan voi ottaa siitä sitä ryyppyä juomatta sitten sen jälkeen koko tynnyriä tyhjäksi, niin, ja sen takia hän niin kuin sanoi, että ainoa vaihto on absolutismi, mutta mä en oikein, mun mielestä meillä ei ole hirveästi muita vaihtoehtoja kuin kaikki olosuhteet ja meidän oma olemuksemme lajina huomioon ottaen, kun kerrassaan nyt vaan opetella sitä kohtuukäyttöä. Mä oon samaa mieltä ja mä oon myös niin kuin sitä mieltä, että me ollaan menossa semmoiseen aikaan. Voi olla, että se ei tapahdu meidän elinaikana, mutta lähitulevaisuudessa joka tapauksessa, että tämä asia pitää ratkaista jollain tavalla. Koska jos sitä ei ratkaista, niin sitten tämä Kaczynskin tavallaan pahin paineaine toteutuu, että me ollaan niin kuin täysin konevankeja. Joo, tai sitten tapahtuu jonkinlainen semmoinen iso romahdus. Mä en näe sitä tapahtuvan ainakaan ihmisen toimista. Jos se tapahtuu, se tulee taivaalta sitten. Juu, siis ei varmaankaan ihmisen aktiivisesti tekemänä, vaan niin kuin jonkinlainen sellainen järjestelmän ajautuminen sellaiseen umpikujaan. Mä en edes näe sitä, koska mun mielestä noin, jos sanotaan Australiassa tapahtuu jotain, niin se ei vaikuta globaalisti vielä. Se on paikallinen niin kuin probleemi. Joo, kyllä, mutta sitten viittaan esimerkiksi niin kuin sellaisiin, että jotain niin kuin keskeisiä raaka-aineita ei pystytäkään korvaamaan ja joku tämmöinen niin kuin energian ratkaiseva energiakriisi tai joku tällainen. Mutta tässä tullaan taas siihen, kun tavallaan itse näiltä podcasteja tekevänä, niin mä sanon aina semmoisen esimerkin. Sitten kun se deadline lähestyy, niin ihminen kummasti löytää niitä resursseja ja rupeaa niinku hommas niinku toimimaan. Joo, se, et sit, kun se on pakko on niinku, hyvä tämmöinen niinku konsultti ja tämmöinen niinku motivaattori, sit, kun on ruvettava niinku oikeasti miettiä vaihtoehtoja, mutta niin kauan kuin ei tarvi, niin ihminen on vähän laiskaa semmoinen, että no kyllä tämä tästä. Niinku. Juu, siis tämä pätee sekä yksilötasolla että yhteisöjen tasolla ja pätee kaikkiin muutoksiin, että ne tulee yleensä mahdollisiksi vasta sitten, kun on pakko, että kun tilanne on riittävän hälyttävä, niin sitten ruvetaan hommiin. Ja tämä on myös itse asiassa yksi tämmöinen asia, mitä tämän ympäristöliikkeen toimesta meille syötetään nyt. Että niin kun öljypohjaiset tuotteet pitää saada pois, vaikka, niin kun, vaikka henki menisi ja varmaan monella meneekin vielä. Mutta mä vain ymmärrän sitä, että miksi tämä ei voida vaan tehdä silleen, että ruvetaan niin kun kehittämään vaihtoehtoisia ratkaisuja. Niin, no se on tietenkin sen takia, että se ei kuulosta niin kun aktivistien mielestä riittävän jännältä. Joo, ja toki siinä on niin kun talouspoliittiset motivaattorit taustalla. Että liian moni ihminen ja yritys ja organisaatio hyötyy tästä nykyisestä. Kyllä, että se on se taloudellinen riippuvuus, mikä sanelee hirveän paljon, kyllä, kaiken toiminnan. Että niin kuin ihminen on vähän semmoinen, että se ei ajattele asioita moraalisesti eikä varsinkaan oman pitkän tähtäyksen hyötynsä perusteella, vaan niin kuin juuri tämän hetken selviytymisen. Tähän loppuun muuta tämmöisen hyvän analogian, niin kuin alkoholisti, kun se lopettaa, niin se sanoo hyvin usein itselleen, mä lopetan huomenna. Tänään vielä otetaan keittoa. Hei, kiitos Timo, tämä oli hyvä juttu, tämä oli mahtava keskustelu ja mä luulen, että tästä niin kuin moni suomalainen saa jotain, jos haluaa tutustua. Ja miksei haluaisi tutustua Kaczynskin filosofiaan. Kiitos Timo. Kiitoksia itsellesi, tämä oli oikein mukavaa. Kiva.
Sellainen. Joo, loistavaa. Hyvä. Tämä meni hyvin. Niin munkin mielestä. Joo, tuli paljon asiaa. Joo, ja mä otin ehkä vähän yksityiskohtaisesti, mutta siihen oli ihan syysä. Niin joo, siis mä ymmärrän. Koska sä et voi ottaa tuota aihetta, että sä otat yhden tai kaksi asiaa. Tuolta sun pitää vähän avata sitä holistisemmin ja mitä siellä on taustalla. Kyllä toi on hyvä silleen, kun toi on kanssa rakennettu silleen niin...